tässä syyskautta aloitellaan. Ja tänään on tosiaan aiheena tämä, muuttaa täältä, että menee leikkausten vastainen kansanliike, mihin tästä eteenpäin. Häiriötön A-ryhmän luontosarja, meillä on kahden viikon välein aina lauantaisin tai sunnuntaisin luontoja, missä saa tietoa meidän nettisivuilta tai Sytyke-lehdestä. Sekä tätä tämänhetkistä Sytykettä että meidän edellistä värinumeroa on tuossa eteisen pöydällä jaossa. Ottakaa siitä ihmeessä mukaan. Jos haluatte saada tietoa A-ryhmän tapahtumista, pysyä kärryillä, että mitä tapahtuu, niin mä laitan kiertämään A-ryhmän tiedotus sähköpostilistan. Tähän voi laittaa nimen ja osoitteen, niin saa sitten jatkossa tietoa, mitä tapahtuu ja koska. Laitan lisäksi kiertämään Tapahtumat Helsinki-listan, joka on, jossa on sitten niin kuin laajemmin eri antiautoritaaristen toimijoiden tapahtumia tulee tälle listalle. Tosiaan nyt meillä on tänään täällä kolme alustajaa ja sen jälkeen jatketaan keskustelua laajemmin. Eli meillä ensin aloittaa Päivi Uljas, joka on AY-liikkeen aktiivi ja filosofian tohtori. Sen jälkeen meille alustaa ajatuksiaan Kaija Kiisling, joka esitteli itsensä termillä yleinen häirikkö. Ja sen lisäksi Kaija on Turussa vanhustyön neuvottelukunnan puheenjohtaja. Eläkelleen on perustamassa Tehyä, eli AY-taustaa löytyy, ja Pro-kirjastoliikkeen aktiivi. Sen jälkeen meille vielä alustaa ajatuksia Tina Juva, joka on arkisti ja akateeminen pätkätyöläinen. Okay, eli meillä on ensin kolme alustajaa ja sen jälkeen jatketaan keskustelua. Eli ole hyvä päivä. Kiitos. Mä olen enää ammattilaisessa aktiivi siinä mielessä, että mä olen Helsingin makeistyöläisten ja leipomotyöntekijöiden ammattilaisessa tilintarkastaja ja mä olen jäänyt eläkkeelle Suomen elintarviketyöläisten liitosta. Miten tämä Antti, painetaanko tästä vaan näin? Joo, hyvä. Tällainen teema, että meidän kaikkien on pakko tinkiä, meidän on pakko luopua elintasostamme, niin mä olen itse kokenut tämän vastaavan kaltaisen näytelmän kaksi kertaa tosi voimakkaana ja sen lisäksi tehnyt yhden väitöskirjan vastaavasta prosessista 50-luvulla. Tämä näytelmä on aina tavattoman huono ja siinä on hyvin kuluneet vuorosanat. Kaikki ne, mitä tänä päivänä te luette lehdestä tai Ylestä, niin nämä samat argumentit oli 50-luvulla, millä perusteltiin supistuksia ja tinkimisen välttämättömyyttä. No mä yritin miettiä, että mikä on ilmaisu sille, joka aina tämän pelastaa. Ja nyt näytetään Facebookissa käyvän keskustelua palkansaajasta, työntekijästä, työläisestä. Ja mä ajattelin, että tämä tavis on nyt sellainen aika kiva ilmaisu. Me voitaisiin oikeastaan puhua tavisten liikkeestä, joka aina tuhoaa tämän herrojen projektin. Tässä on Goldman Sachsin kuvio muutaman vuoden takaa, minkä mä nappasin Talouselämästä. Ja tässä todetaan sitä, että kun me kaikki ollaan siis laulettu syntymästämme lapsien melkein koulussa, että on maamme köyhä, siksi jää kultaa kaivannet ja niin edelleen. Itse asiassa Suomen kansantulo on Euroopassa kaikkein nopeimmin kasvanut. Se on 8-kertaistunut niistä tapahtumista, mihin mun väitöskirjan sisältö menee. Ja silloin kun ensimmäisen kerran oli tämä valtava matsi 50-luvulla, niin kaikki meille todisti, että on syytä muistaa, että meillä ei ole nyt eikä tulevaisuudessakaan kansantaloudellisia mahdollisuuksia lisätä sosiaalimenojen osuutta kansantulosta, niin kuin näette, niin vähän kuitenkin oli. Sitten vuonna 1977 ministeri Berner totesi, että puheet lamasta ovat johtaneet suuren yleisön ajatukset jossakin edessäpäin odottamaan suureen suhdannenousuun, joka 60-luvun lihavien vuosien tapaan jakaisi ympärilleen.
On kuitenkin välttämätöntä todeta, sanoo ministeri Berner, että edessä ei ole mitään suhdannelousua. Siitä puhuvat tiedossa olevat tosiasiat kylmää kieltää. Mutta jotakin siinä nyt tapahtuu. Sitten tästä mä puhun teille vähän myöhemmin. Mä olin silloin meidän elintarviketyöläisten liitossa ja me saatiin 2000 työtöntä syliimme ja järjestettiin melko massiivinen kansalaistoiminta tätä työttömyysturvan supistuksia vastaan. Ja silloin tämä propaganda oli aivan sama. Siis mä suorastaan niin kuin nukahdan aina, kun mä kuulen, että meillä ei ole varaa. Tuntuu niin tutulta. Tämä prosessi, jossa edellinen, tämä niin kuin varsinainen käänne hyvinvointivaltion tapahtui, niin se oli eräällä lailla myöskin rakenteellinen tapahtuma, jossa siis tämä vihreä kuvaa maaseudun, siis luontaistaloudesta elantonsa saavien ihmisten lukumäärää Suomessa. Ja vielä 45, niin lähes 50% sai alkutuotannosta, eli siis maataloudesta ja metsätaloudesta elantonsa. Punainen on jalostuksen, eli niin kuin teollisuustyöväestön osuus lähinnä ja sininen palvelujen. Ja tämä prosessi lähti liikkeelle siinä tilanteessa, kun meillä oli tapahtumassa, alkamassa tai jo käynnissä Euroopan historian nopein kaupistumisen prosessi, jossa tässä 50-luvulla 500 000 nuorta lähtee tiloiltaan kaupunkeihin ja yhteiskunta urbanisoituu tavattoman nopeasti. Ja 50-luvulla myöskin oli se tilanne, että oikeisto lähti vuonna 56 hirveän voimakkaaseen hyökkäykseen supistamaan julkisen sektorin kuluja. Ja vuonna 56 mä tein Helsingin Sanomista sellaisen tutkimuksen, että mä kirjasin ylös kaikki vaatimukset, joissa vaadittiin sosiaaliturvaa pois ja etuja leikattavaksi. Niitä oli 156 artikkelia. Ja seuraavana vuonna oli vielä enemmän. Siinä oli menossa aivan huikea projekti, jossa piti leikata silloiset vähäiset sosiaaliturvat kokonaan. No sitten siinä syntyi yleislakko, koska hinnat nousi näiden leikkaisten seurauksena. Ja tämä yleislakko saavutti kaikki tavoitteensa, jotka oli 12 markkaa palkankorotusta. Mutta siihen liittyi kaupat työnantajien kanssa, jonka seurauksena jälleen kerran nostettiin sokerin, kahvin, polttoaineiden, petrolin hintoja, jotta valtion rahatulot lisääntyi. Ja sitten tapahtui meidän historian ehkä liikuttavin ja rakastettavin kansalaistoiminta, mutsit raivostui, koska ne päätti siirtää lapsilisien maksatusta. Ja lapsilisät tuli suoraan äitien tilille se raha, ja se merkitys oli aivan valtava maaseudulla, koska 5-henkisen pienviljelijäperheen tuloista oli jopa viidennes. Ja koko kyläkunnat lähti yhdessä aina ostamaan kaupungista vaatteita ja ruokaa, kun lapsilisät maksettiin. Ja nyt kun niitä siirrettiin puolella vuodella tilanteessa, jossa kaikkien hintojen nousut oli, niin se oli äidille melkoinen. Ja sitten alkoi sellainen keväällä 57 yli, olisikohan niitä ollut 300-400 äidin lähetystä, kun lähti pyörimään eduskunnassa. Siellä oli tosi rakastettavia äitilähetystöjä. Oli sellainenkin, mitä mua ilahdutti, sain rohkeus. Nuppulinnan väestön kansankokous. Siellä on 5 taloa siellä Nuppulinnassa, mutta tunnen hyvin. Mutta niillä oli kanttia vaatia, että Nuppulinnan väestön kansankokous ei hyväksy lapsillisia leikkausta. Oli tukkilaiskisojen yleisö, oli Eiran äidit, oli Espoon äidit. Ja SKDL onnistui siinä tilanteessa, oikeisto siirsi päätöstä juhannuksen yli, kun ihmiset olisi maalla, että ne ei huomannut, ja meni sen liian lähelle heinäkuun alkua. Ja puhumalla eduskunnassa nämä onnistui siirtämään niin, ettei ne pystynyt tekemään leikkauksia. Ja tämä radioitiin, ja Hertta Kuusinen ja muut puhui siis 30-40 tuntia yhtä mittaan. Ja vanhat äijät otti kuppia ja nauroi, että Hertta valistaa kansaa. Se oli todellinen tapahtuma. Siitä käänne tapahtui Suomessa. Keväällä mielenosoituksiin tuli 2-3 000 ihmistä. Ja syksyllä koskaan ei valittu tarpeeksi isoja tiloja. Mielenosoituksiin rupesi tulemaan 3 000 sijaan 12
18 000 ihmistä ja kesällä 58 välikysymys mielenosoituksissa oli joo, no 15-12 000. Ja kesällä 58 Suomeen tuli itsenäisyyden ajan ensimmäinen vasemmistoenemmistö ja vuonna 66-70 toinen. Eli tällainen niin kuin hirveän voimakkaat supistukset ja niitä vastaan käynnistetty liikehdintä käynnisti myös poliittisen prosessin. No siinä, mitä siinä saatiin aikaan? Mulle oli jatkuva yllätys, kun mä haastattelin näitä veteraaneja. Mä tein sellaisen lähes 100 ihmisen haastattelun. Niin ne sanoi, että mitään ei saatu aikaan. Kaikki meni pieleen. Sitten mä aina sanoin, että eikö mitään. Että te saitte sentään työttömyysturvan, työeläkejärjestelmän, kolmannen lomaviikon, sairausvakuutuksen ja työajan lyhennyksen. Siis tämä työajan lyhennys sovittiin, että se toteutetaan asteittain 40-tuntiseen työviikkoon siirtyminen vuodesta 64 vuoteen 70. Nämä tavallaan tämä maaseudulta tullut työläisväestö, joka järjesti nämä mielenosoitukset, niin he olisivat halunneet sellaista työttömyysturvaa ja työeläkejärjestelmää, joka olisi ollut kaikille samanlainen. Mutta kompromissina syntyi systeemi, jossa nämä työttömyysturva ja työeläkejärjestelmä oli sidottu palkkatyöläisyyteen ja palkkoihin. Ja sen takia nämä työläiset vastusti sitä. Et se oli mulle niinku sellainen Ginsburgilainen johtolankateoria hienosti, kun mä ihmettelin, että miksi järjestäytynyt työväki vastustaa työttömyysturvaa, joka antaa heille enemmän kuin muille. Ja mä ajattelin, että jos mä menisin Helsingin kauppiaille puhumaan, että eikös mennä lakkoon sen puolesta, että maaseudun emännät ja liittoon kuulumattomat saisi saman edut kuin te, niin mä en tiedä, nauraisiko ne mut ulos vai hoitaisiko ne mut lääkäriin. Mutta tämän prosessin kautta mä ymmärsin, että kysymyksessä oli nimenomaan maaseudun omavaraistalouksista tuleva väki, joille oman edun lisäksi oli siis kysymys sukulaisista ja totutuista kulttuureista. No, tämä prosessi mullisti Suomen myös poliittisesti täydellisesti. Tässä vuonna 1958 syksyllä vielä eduskunnan puolueiden enemmistö, siis myös sosiaalidemokraattisen puolueen, katsoi, että on välttämätöntä supistaa sosiaaliturvaa. Et leikkaukset on välttämättömiä. Vuonna 1956 Kekkonen oli valittu presidentiksi ennen tätä yleislakkoa. Ja hän niin kuin edusti tällaista rauhanomaista liennytyksen linjaa suhteessa Neuvostoliittoon. Ja siinä oli koettu se mielipuolinen törkeilyvaihe, jossa julkaistiin kokonaisia kirjoja Kekkosta vastaan. Kerrottiin, että Kekkonen raahasi noin tasona vaan. Tämä on yksi esimerkki. Kekkonen raahasi naista humalassa. Kekkosella oma bordelli. Kekkonen. Mutta siitä huolimatta Kekkonen voitti yhdellä äänellä. No sitten SDP hajosi vuonna 1957 kesällä kahteen puolueeseen. Tieviljelijöiden tilanne hajotti Maalaisliiton vuonna 1959. Sitten kun oli saatu tämä eduskunnan enemmistö, niin syntyi kaikkien puolueiden oikeiston muodostama yöpakkashallitus, joka pyrki niin kuin ikään kuin eliminoimaan sen vasemmistoenemmistön. Mutta se kaatui Maalaisliiton sisäiseen hommaan. Ja Honkaliitto oli sitten viimeinen niin kuin eri puolueiden oikeiston yhtynyt pyrkimys kääntää Suomi takaisin sekä talouspoliittisesti että kansainvälispoliittisesti. Ja tässä vaiheessa niin kuin tavallaan käänne oli tapahtunut. Niin, että sitten vuoden 61 jälkeen alkaa oikeisto hajuamaan, kokoomuksessa ruvetaan ikään kuin taistelemaan siitä, että oltaisiko sittenkin hyvinvointivaltion puolella, kansanpuolueet hajoaa Kekkosen kysymykseen, Kekkosesta tulee presidentti 62, ja tässä vaiheessa Suomi on täydellisesti jo muuttunut. Tämä on sitten vuodelta 90, jolloin ikään kuin tämä hyvinvointivaltion, joka alkoi tuossa 60-luvun alussa, joka jatkui siis tosi ihanasti. Mun sukupolveni on tämän hyvinvointivaltion kasvukauden kasvattaja.
meistä kukaan ei kuvitellut, että jotenkin tapahtuisi mitään muuta kuin, että tämä menee hienompaan ja hienompaan suuntaan. 83 tehdyssä tutkimuksessa 65% suomalaisista kokoomuslaiset, kaikki oli sitä mieltä, että lakkoilu on järkevä ja fiksu tapa parastaa elinoloja. Ja niin me lakkoilimme. Mutta ja saatiin aikaan siis peruskoulujärjestelmä, saatiin lasten päivähoitojärjestelmä, saatiin oikeus hoitaa lasta, sairasta lasta ja näin edelleen. Siinä oli mittava sosiaalipoliittinen uudistustyö. Mutta sitten 90-luvun alussa tai 80-luvun lopulla jo, niin alkoi sellainen hurjan kova hyökkäys, jossa tarkoitus oli ikään kuin ottaa takaisin ne voitot, mitä oli saavutettu. Ja Esko Ahon johdolla hallitus ehdotti tällaisen työreformin, jota sanotaan AY-kentässä, puhutaan saatanallisista säkeistä, että kun se esitetti työnantajajohtajille, niin ne ei kyennyt hengitykseltä ja kauhultaan edes puhumaan. Ja ne ehdotti, että työehdoista sopiminen siirretään työpaikoille. Ja te ette ikinä usko, mutta STK vaati sopimusta, jolloin palkkoja alennetaan 5%. Poistetaan lomarahat ja pidennetään vuosityöaikaa ilman palkkakompensaatiota. Tämä on jotenkin niin tylsää, kun tämän kaiken on kokenut niin hiton monta kertaa. No niin, SAK järjesti lokakuussa 1991 mielenosoituspäivän työllisyystorin työllisyyden puolesta ja siellä oli 30 000 henkeä. Nämä jatkaa. Säästöt tarkoittaa työttömyys-, sairaus- ja toimeentuloleikkauksia ja työttömyyskassajärjestelmän heikentämistä. No sitten 92 SAK julisti maan historian suurimman yleislakon, eli hallitus peruunut. No hallitus peruu esityksensä leikata 0,5 miljardia työttömyysturvasta ja muutamia muitakin. 92 leikkauslistalla oli lastenhoito, terveyspalvelut. Sitten 93 uhattiin vientiteollisuuden lakoilla, josta piti tulla yleislakko ja hallitus taas taipui. Ja eräänlainen sellainen niin kuin käänne tässä kauheassa hyökyssä. Tämähän oli siis tosi pirullista, koska meillä koko ajan tuli lisää ja lisää työttömiä. Niin oli tämä työttömien murros torstai 13.1.93, jolloin siis ympäri maata tuli työttömiä ammattiyhdistysaktiiveja ja eduskuntatalon edessä oli varmaan lähemmäs 100 000 ihmistä. Ja sitä meillä oli silloin ammattiyhdistysväen kaveria jätetä liike, jossa me käytiin siellä eduskunnassa ja mä tunsin sitten, olin aika lähellä siinä. Niin tämä Olli Ikonen, tämä näyttelijä, joka järjesti tämän, niin hän sanoi mulle, että hän pelkäsi siinä juontaessa. Että se oli niin lähellä se tilanne, että se väki pannaan sisälle ja panee hulina. Se oli siis äärimmäisen intensiivinen prosessi. No silloin, kun tämä prosessi kävi läpi, niin mehän siis järkkäsin meidän elintarvikeväkeä näihin tapahtumiin. Se oli niin kuin silloin meistä tuntui, että kaikki ratkaisut, mitä ne tekee, ne petti meidät ja ne oli huonoja. Ja jengi sanoi, että mä en viitti sinne sun mielenosoituksissa lähteä, kun ne myy kuitenkin kaiken. Mutta ilmeisesti meidän nyt 20 vuotta, kunhan siitä on myöhemmin, pitää hyväksyä se, että me kuitenkin niin kuin tavallaan torjuttiin ne pahimmat. Eli toi yleissitovuus säilyi. Ja tässä vaiheessa sitten 95 tulee eduskuntaan. Vasemmistopuolueet voittaa. No onko se nyt sitten kauhean paljon parempi? Siellä tulee Lipponen ja Suviainen Siimestä ja muuta. Ja siitä alkaa sitten uudet kamppailut valtionyhtiön myyntiä vastaan. Mutta siis selvästi siinä myös keväällä 96 ne uhattiin vielä yleislakolla. Ja ansiosidonnaisen työttömyysturvan taso ja kesto jätettiin. Mutta sitten alkoi niin kuin vähän toisen tyyppinen, mutta tapahtui tietty vähän sellainen niin kuin hienostuneempi supistamisen malli, rupesi menemään läpi. Meillähän on siis koko Suomi rakennettu tällaisten niin sanotusti demokraattisten valittujen päätäntävaltojen. Meidän työntekijäjärjestöjen johto valitaan demokraattisesti, työnantajat. Meillä osuuskunnat pyörittää maataloustuotantoa. Kaupasta 40% on
osuuskunta omisteista, kunnallislautakunnat on demokraattisesti valittuja. On niinku aika kiinnostavaa, että miten tällainen yhteiskunta saadaan suostumaan supistuksiin. Ja mä oon niinku tullut siihen tulokseen, että joka kerran kysymyksissä on se, että täytyy ensinnäkin olla rakennettu tai todellinen kriisi. Tämä 50-luvun kriisi, niin se oli rakennettu. Se oli siis aivan käsittämättömän taitavasti rakennettu Suomen Pankin ohjesäännön muutoksen avulla siten, että Suomen Pankkiin rahat tuli, tai valtiolle rahat tuli tilapäisesti eri aikoina. Ja Suomen Pankki ei saanut tilapäisesti kääntää lainaa valtiolle. Ja vuonna, jolloin Suomen budjetti oli ylijäämäinen, niin valtio muun muassa jätti 2-8 viikoksi virkamiesten palkat maksamatta, koska valtiolla ei ollut rahaa. Et se oli aivan sellainen, niin kuin jälkikäteistä on pidetty aika taitavana bluffina, mutta hyvin omalaatuisena. Mutta esimerkiksi vastaava kysymys on joka vuosi Helsingin budjetista. Et Helsinki on tavattoman varakas kunta, jolla on rahaa kuin roskaa, jolla on kassassa jo rahatakka, niin aina kyetään rakentamaan mielikuva, jossa niinku valtuutetut saadaan uskomaan, että rahaa ei ole. Eli tämä kriisi, tämä rahan puutos, niin se niinku tavallaan sillä pelataan. Ja sen lisäksi tapahtuu valtava määrä tulonsiirtoja työnantajille ja maksuja rikkailta muille, joiden takia ikään kuin julkisen sektorin rahoituspohja todellakin kärsii. Mutta ne tapahtuu niin tyylikkäästi, että monikaan ei huomaa. Esimerkiksi kun verotuksen painopistettä siirretään kulutusveroihin, se rokottaa eniten pienituloisia, joten kuluista suurempi osa menee ruokaan. Jokainen ansiosidonnaiselta työmarkkinatuelle tippuva ihminen siirtyy tavallaan, kun työnantajat maksaa ansiosidonnaisen kuluista puolet, niin sen jälkeen kun ihminen tippuu työttömyyden peruspäivärahalle, niin hänen kulut tulevat enemmänkin kuntien sosiaalitoimeentulon ja Kelan maksettavaksi. Työttömyysturvan heikennykset vähentää työnantajakuluja ja julkisen sektorin kulut lisääntyy. Varallisuusveron poisto oli 4 miljardia, miljardi varmaan, työnantajan Kelamaksun poisto saman verran. Ja sitten täällä viimeisessä ääripäässä tämä Helsingin lautakunnassa oleva Ressukka, joka on ihmisten puolella, niin hän saa sitten päättää, että vähennetäänkö eläkkeläiseltä maitoa päivittäin vanhusten talossa vai ei. Mutta pakko on supistaa, koska rahaa ei ole. Toisaalta niin kuin tätä suomalaisen työväenliikkeen historiaa kun tutkii, niin täytyy todeta tällainen asia, että historialliset prosessit on tavattoman ennakoimattomia ja tulevaisuus on aina avoin. Ja meidän järjestelmämme jokainen saavutus on syntymähetkellä koettu niin kuin armottomaksi pettymykseksi ja törkeäksi petokseksi. Ja näistä miljoonista huonoista kompromisseista koontuu meidän sääntelyjärjestelmä, työehtosopimukset. Työehtosopimuksen yhteen pykälään me just mun miehen kanssa leipomon historiaa vuodesta 1888, niin yhden pienen pykälän seuraamalla me saatetaan löytää niin kuin irtisanottuja luottamusmiehiä ja pieniä lakkoja ja isoja lakkoja. Ja 100 kertaa sihteeri on kirjoittanut niitä pöytäkirjoja ja kiikuttanut niitä säälittäviä julkilausumia ja vetoomuksia liikkeelle. Eli se koostuu niin kuin tämä rakennelma, tämä ei ole siis missään mielessä sosiaalipoliitikkojen hienosti suunnittelema kokoomus, vaan nämä kaikki on sellaista sirpaletta, joka on saatu pieninä pisaroina ja sen tähden se on niin omalaatuinen. Ja mä sanoisin nyt on oma väitöskirjatyöni perusteella, että tämä suomalaisen maatalousvaltaisen vanhan, siis tämä meidän oikeiston poliittinen linjaus lähtee sieltä maaseudun maailmasta, jossa suku, sika ja perunamaa. Ja tämä linja on tällainen, että valtion taloutta on supistettava, omaiset hoitakoot toisensa. Sosiaaliturva rapauttaa kansan moraalisesti, työnantajat, työntekijät sopikoot palkat keskenään, liittoja ei tarvita.
niin tämä ohjelma heillä on ollut johdonmukaisesti jo varmaan yli sadan vuoden ajan. Ja useimmiten tämä on johtanut taloudelliseen katastrofeihin ja siihen, että työttömyys lisääntyy ja kaikki menee aivan paljon huonommaksi. Mä oon löytänyt myös sellaisen portugalilaisen muistaakseni tutkimuksen, jossa oli tutkittu 1920-luvulta, että missä vai että kaikissa yhteiskunnissa niin Euroopassa, kun budjettisupistukset ylittää tietyn prosentin, niin siitä seuraa kansalaisliike ja ne voidaan kumota. Mun johtoteemani on se, että me emme voi palata menneisyyteen. Että kun puhutaan, että Suomi kilpailee tällaisen niin kuin halpa työvoiman kanssa, niin lähes kaikki historian tutkijat tuntee tämän mallin, jossa yhteiskunta kilpailee matalilla palkoilla sen tähden, että ne kykenevät sen tekemään alkutalouden avulla. Että heillä on suku, sika, perunamaa tai ehkä joku muu elukka, he kerää joutomaita tai mistä nyt keräävätkin polttopuun. Ja tämä aputalous mahdollistaa sen, että he tekevät pienemmillä palkoilla. Ja siinä vaiheessa, kun tämä systeemi romahtaa ja yhteiskunta kaupungistuu, niin siitä alkaa niinku valintatilanne. Jos ei sitä ongelmaa ratkaista järkevästi, niin yhteiskunta ei etene. Kaikissa valtioiden toimivuutta vertaavissa tutkimuksissa niin hyvinvointivaltiot pärjää parhaiten juuri sen tähden, että se niiden yhteiskuntamalli tällä hetkellä näyttää vastaavan tämän kaupungistumisen tarpeisiin tilanteessa, jossa ei ole enää sikaa, sukua, perunamaata ja joutomaata kerättäviä polttopuita. Mutta niin kuin mä sanoin, aiempia käänteitä ei juuri olla osattu arvioida. Vielä 57 koko taloudellinen ja poliittinen eliitti kannatti sosiaaliturvaa ja valtiontalouden supistamista. Ja nyt mä tarvitsin pari lukijaa. Tässä mä esittelen kaksi skenaariota teille. Te olette niin kuin nuoria ihmisiä, te kuljette, valitsette näistä skenaarioista. En minä tuolta. Joo, osana atlanttista kauppaa ja muuta sotaa ajaudutaan, herra Jumala, vaikea sanoja, stagnaatioon ja tai maailmankaupan säännöt ajavat kansallisen päätöksenteon yli tai oikeasta hegemonia niitä hyödyntäen ajaa alas julkisen sektorin. Tulonjako vääristyy entisestään eikä kansantuloa pystytä ulosmittaamaan tarpeeksi yhteisön hyväksi. Kun julkiset palvelut yksityistetään, niiden hinta nousee ja yhä harvemmat pääsevät niiden pariin. Voitot valuvat ulkomaille ja palvelujen taso laskee väestön valtaosalle. Jokainen yrittää hankkia itselleen yksityisvakuutukset eläkkeen ja sairauden varalle. Veronkeruu epäonnistuu, koska julkisella sektorilla ei ole kansalaisten luottamusta. Rahat menevät yksityisvakuutuksiin ja infrastruktuuri ja koulutus sekä sosiaalihuolto rapautuvat. Hyvän kehä kääntyy pahan kehäksi tuottamaan epäonnistumisia, rikollisuus ja epäluottamus lisääntyvät. Eliitillä näyttäisi olleen vuosituhannesta toiseen taipumus kääntää kansantulo, paljon on siis pelissä. Jaksatko toisille? Kyllä. Haaste, skenaario 2. Olemme 8 kertaa rikkaampia kuin silloin, kun hyvinvointivaltiokehitys lähti liikkeelle. Onnistumme ratkaisemaan nykyistä paremmin kansantulon keruun yhteisön hyväksi. Työn tuottavuus on jatkuvasti moninkertaistunut. Näemme, että meillä on varaa elättää vanhuusväestö ja työllistää työttömät. Hyvinvoinnin supistuksiin ei enää suostuta, koska kansalaisten enemmistö on niitä vastaan ja koska ne tuottavat epätasa-arvoa ja muita kielteisiä asioita, jotka tuhoavat yhteiskunnan. Ymmärrämme, että vasta noin 50 vuotta vanha utopia ei ole hetkessä eikä koskaan valmis. Byrokratian ja plutokratian vaarat vaanivat aina. Kaikki rakenteet ja ratkaisut eivät ole hyviä. Löydämme uusia demokraattisia ja tehokkaita tapoja organisoida yhteisöä. New Deal, reduktio, suuri käänne tai hitaita pieniä parannuksia.
Säilytämme asemamme The Failed State Indexissä ja olemme edelleen maailman kansoille utopia ja todiste siitä, että tasa-arvoinen yhteiskunta on myös toimivin ja tehokkain. Ja me otettaisiin sen hyväksi, että Jeremyn Korvun voitti. Että tanssarismi tuli Englannista. Ja se, että kapitalismin kehdossa Labour-puolueessa on tällainen muutos, joka on vetänyt niin kuin satoja tuhansia nuoria ihmisiä mukaan, niin se on kyllä niin kuin sellainen hiljainen tai ehkä vähän voimakkaampikin signaali, joka antaa toivoa. Kaija ja minä ollaan nuoresta tytöstä uskottu, että kansalaiset lähtevät liikkeelle tarvittaessa ja että muutokset on kuitenkin yhteiskunnassa tapahtuu ja nyt se on musta aika uskomaton prosessi. Kiitos. Ja Kaija jatkaa. Kiitos. Ensin mä ehdotan, että se toinen skumppalasillinen tänään otetaan isojen aplodien ansio saattamana Päiville, joka viettää tänään syntymäpäivää. Hän on täyttänyt 25 vuotta, eli Päivillä viettää syntymäpäivää näin merkeissä, mikä ei ole ollenkaan huono valinta. Hyvän päivän olette valinneet täällä häiriötekijälle. Kaiken tämän jälkeen, mitä Päivi kertoisi, niin siis tähän oli äärettömän tyhjentävä ja semmoinen tilanne, että tuntui, että mitä tässä nyt niin kuin sanoo. Pohjana on iso kokonaisuus, minkä te näitte ja koitte äsken tämmöisenä historian katsauksena, mitä minulla on ollut ilo Päivin kanssa olla elämässä ja tekemässä osiltaan mukana. Ja siihen nähden mä tavallaan peilaan myöskin nyt tätä tilannetta, mitä nyt tämän leikkausten vasta se liikkeen tulevaisuutta voisi ajatella ja hahmottaa siihen liittyviä näkökulmia. Mutta niin kuin tuossa alussa tuli todettu, niin omat kohdaltani mä ehkä kuitenkin lähden siitä liikkeelle. Mulla on taustalla myöskin tämmöinen AY-aktiivin vaikuttamisen rooli ollut. Olen ollut perustamassa aikanaan Tehyä ja olen käynyt parit aikaa kovat Tehyn lakot, joista muun muassa siellä ensimmäisessä lakossa, mikä aikanaan kesti alkukesästä 5 viikkoa peräkana paikallisen lakkojohdon jäsenenä illalla puolen yön jälkeen. Meillä oli vielä suojelutyöryhmä seuraavaa päivää varten, minkä verran annetaan työntekijöitä. Ja aamulla 7 aikaa istuttiin työnantajan kanssa neuvottelupöydässä ja kerrottiin, että me annetaan näille ja näille osastoille ja näihin yksikköihin näin monta työntekijää. Tätä me väännettiin 5 viikkoa peräkkäin ja ensimmäinen aamu, kun mentiin neuvottelutilanteeseen, niin työnantaja heitti meidät pihalle sairaalan seinien sisäpuolta ja sanoi, että teillä ei ole tänne asiaa, kun te olette lakossa. Seuraavana päivänä hän pyysi anteeksi ja totesi, että eihän ymmärtänyt, että te edustatte näitä lakkolaisia, niin kuin ei mukaan olisi ymmärtänyt. Sen jälkeen käytiin sopuisasti näitä tiukkoja neuvotteluja ja onneksi siellä oli ylihoitajien puolella myöskin sellaisia ihmisiä, joilta tuli toisenlaista viestiä, eli sitä realiteatua leikkaussalien ja muiden taholta, että meitä ei ihan hämätty. Me tehtiin aika kovia riskejä näissä työvoiman määrittelyn ratkaisuissa. Ja sitten aikanaan, kun lakko oli ohi, mä en nyt sen lakon tavoitteisiin ja saavutuksiin, mikä oli mielenkiintoista, lakon jälkeen sitten elokuussa meillä oli työnantajan kanssa yhdessä sovittu tämmöinen briefing-tilanne, missä käytiin niin läpi puoli ja toisin, mikä oli kokemukset ja opittu niin sanotusti. Ja työnantaja oli tullut just Kuopiosta palannut työnantajien tämmöisestä valtakunnallisesta palaverista, missä arvioivat tuloksia ja lakkokäytäntöä. Ja siinä kohtaa meidän työnantaja sanoisi niin, että hän joutui toteamaan, että hänellä oli Turussa kaikkein tiukkapipoisin lakkojohto edessään. Turkulaiset teki kaikkein tiukempaa linjaa kaikissa asioissa. Mutta sitten hän totesi myöskin sen, että hän huomasi, että saman aikaan kun oltiin hyvin tiukkapipoisia, niin kaikki se, mistä me oltiin sovittu, kaikki piti paikkansa. Kaikki meni just niin kuin oli sovittu. Että he oppisivat luottamaan viikon parin sisään siihen, että se 3000-päinen naisia ja se tämä miesjoukkokin, et se on ruodus ja me tehdään näitä asioita yhdessä ne päätökset, mitä me esitetään. Ne on yhteisesti tehtyjä päätöksiä.
tämmöistä niin kuin opetus, mikä on sitten joukkoliikkeet, mitä nimeltänsä tahansa ja taistelut, mitä nimeltänsä tahansa, lakko ja mielenilmaus ja mitä vaan, niin se, että väki, joka on siellä mukana, se on sitoutunut ja se on vahvasti siinä mukana, niin, niin päätöksenteosta asti ja asettaa niitä tavoitteita. Tämä on äärettömän tärkeää. Näistä häiriötekijöistä omalta kohdaltani ehkä yksi viimeisiä kokemuksia oli tämmöinen turkulainen kamppailu, tapeltiin kahden kirjaston säilyttämisen puolesta, syntyi pro-kirjastoliike. Kahteen otteeseen kerättiin yli 10 000 ihmisen allekirjoitukset. Se oli yhden kaupungin osan todella mittava kamppailu. Siellä oli koulut ja päiväkodit mukana, oli asukkaat, ihan, se oli valtaisa kampanja. Ja lopputuloksena kaikesta huolimatta kaupunginvaltuusto enemmistöpäätös päätti, että ei tässä nyt mikään auta, että mät suljetaan ja meillä ei rahaa riitä näiden kirjastojen auki pitämiseen. Ja ne lakkautettiin kokonaan. Mutta se valtava taas niin se kamppailu siinä yhteydessä, yhteisöllisyys, mikä syntyi kuntalaisten kesken ja se tarve koittaa voida vaikuttaa niihin asioihin. Niin se oli aika ennen kokematon, että tänä päivä vielä joskus jossain kaupan kassajonossa voi tulla joku ihminen, että hei, eikö sä ollut se poliitsija pro-kirjastoliikkeessä mukaan. Eli se on jäänyt niin elämään ja nyt me on just keskusteltu, kun näitä nykyisiä leikkauksia katsotaan, että pitääkö meidän nyt nostaa, koska siellä on uudelleen myöskin kirjastot uhan alla, että pitääkö meidän nostaa taas tämä meidän pro-kirjastoliike aktiivisesti henkilön. Tiedän, että lähikirjastojen puolustaminen on yksi iso Facebook-ryhmä ja tuolla leikkauspolitiikkaa vastustavassa mielenosoituksessa oli ainakin 2 tai 3 kirjastoja puolustavaa banderolliin näin, ja meidän yksi banderolli oli myöskin siellä mukana. Eli näitä kamppailuja erilaisia heikennyksiä ja huononnuksia vastaan, niin on pitänyt tähän ikään mennessä eläkeläisenä puolen niin käydä monta kertaa. Näihin vielä tähän, mistä Päivi aloitti, että meillä ei ole varaa ja meidän täytyy leikata, miten se oli se ensimmäinen slide, tai sivun otsake tuli hyvin elävästi mieleen, kun oltiin varmaan 90-luvun alkua semmoisessa tilanteessa, että työnantaja sanoi, että nyt pitää panna kaupungin työntekijät pakkolomalle, kaupungilla ei varaa maksaa palkkaa, niin ja niin monta päivää, tai se oli viikko tai 2 näitä erilaisia vaihtoehtoja, että nyt täytyy tehdä tämmöinen ratkaisu, kaupungin kassa menee tyhjäksi. Tehyn suuri ammattiosasto, meillä oli satoja jäseniä Turun kaupungin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattiosasto. Kutsu koolle, mä olin silloin siinä hallituksessa mukana, kutsuttiin koolle jäsenistö. Oli monta sataa jäsentä paikalla. Ja meidän tämä luottamusmies, pääluottamusmies silloin, joka muuten, jonka työtä mä äärettömästi arvostan, teki sen virheen, että meni ja aloitti oman esityksensä sen jälkeen, kun hän oli työnantajan kanssa joutunut monta päivää vääntämään näistä asioista, niin hän meni aloitti, että nyt on tämä tilanne, että me ollaan eletty yli varojemme. Meillä ei ole enää varaa tähän ja tähän ja tähän asiaan. Me ollaan vielä eletty yli varojemme. Se oli se mantra, mitä silloin toistettiin. Ja sen tähden täytyy leikata, kun me ollaan eletty yli varojemme. No, eihän se niin mennyt. Siinä oli mä varmaan ehtisin ensimmäisenä pyytää puheenvuoroja, kun olikaan, että mä olin just kattonut vuosien takaisin palkkakuiteen ja totesin, että näillä rahoilla ei paljon yli varoja voitu elää. Että se on niin selvä asia. Mutta tämmöiset mantrat, minkä kanssa niin ihmisiä aivopestää ja saadaan niin pysähtymään, että ei saa vaatia parempaa, ei saa vastustaa leikkauksia niin poispäin. Niitä on aina ollut milloin milläkin muodolla, mutta tämä oli niin yksi tämmöinen, että me ollaan eletty yli varojemme ja nyt pitää leikata ja nyt pitää supistaa. Nyt ei makseta palkkoja, nyt ei meillä ole rahaa siihen. Se koski opettajia, hoitohenkilökuntaa, kaupungin teknistä, virkamiehiä, kaikki. Mutta sitä ei sitten loppujen lopuksikaan tullut. Ja nämä on semmoisia joka kerta tapaus erikseen, mistä ollaan tapeltu ja taisteltu. Ja ollaan pantu välillä onnistuneesti, välillä epäonnistuneesti päättäjät ratkaisemaan niitä asioita. Tähän leikkausten vastaiseen kamppailuun, mitä nyt on käyty joukkovoiman kanssa. Aivan mahtava kokemus ollut tähän asti. Ja kun ajatellaan sitä tilannetta, missä me nyt ollaan, tuskin kukaan silloin, kun on aikanaan liittynyt joukkovoimaan, osasi miettiä, että tämän kesän aikana se liike, mitä me ollaan oltu rakentamassa, kokoamassa Facebook-ryhmää ja alueellisia toimintaryhmiä sen seurauksena suurta, valtaisaa, hienoa mielenosoitusta,
että me ollaan edes muutaman viikon päästä tilanteessa, että SAK pistää ison lakon pystyyn. Olen jutellut muutamien AY, merkittävässä roolissa olevien AY-tovereiden kanssa ja sanovat, että ihan selvästi varmaan on myöskin tämänhetkisellä AY-liikkeen tilanteella taustana se, että meillä on koko kesän ollut jo liikkeellä tämmöinen prosessi, mihin on liittyneet ammattiosastot, ammattiosastojen aktiivit, jopa SAK:n paikallisjärjestöt mukaan, kun oli kysymys, että lähdetään Helsingin mielenosoitukseen. Esimerkiksi Turussa SAK:n paikallisjärjestö Pifas Pussin ammattiosasto, useamman ammattiosastoa pistivät rahaa likoon, että saatiin ammattiosastoväkiä ja muitakin ihmisiä matkaan. Meitähän tuli Turussa 9 bussillista porukkaa tänne. Ja siinä on ihan tärkeä rooli ollut AY:llä ja ammattiosastojen päättäjillä, jotka siis tehneet päätöksen, että osasto näkee tämän niin tärkeäksi asiaksi, että lähdetään mukaan. Nyt me ollaan siinä tilanteessa, että nyt AY:kin kamppailee. Ja meillä tämä luonteva yhteistyö, mä näen, että se syntyi tässä vaiheessa, kun se löytyi tuo kentällä alueilla, meidän alueellisten toimintaryhmien yhteydessä. Se AY:n ja joukkovoiman erilaisten ihmisten yhdessä tekeminen. Samaan aikaan väheksymättä sitä, että meillä oli tämmöinen suhdetyöryhmä, taikka miksi se nyt halutaankin nimetä, joukko, jonka tehtävänä oli koota verkostoa myöskin valtakunnallisesti. Siellä on satakunta erilaista yhteisöä, tahoa, ammatillista, yhteiskunnallista, kirkollista, vaikka minkälaisia yhteisöjä, järjestöjä, jotka antoi totaalisesti tukensa sosiaalialan, esimerkiksi SOSTE, missä on yhteensä 40 erilaista vammais- ja potilasjärjestö. Jokainen järjestö teki erillisen päätöksen sitten yhdessä SOSTEn nimissä päättivät tukea joukkovoimaa. Ja näiden kaikkien tahojen haastaminen tavallaan jatkamaan tätä meidän kamppailua on minusta tällä hetkellä yksi hyvin, hyvin tärkeä asia. Siis tällä hetkellähän me ollaan tilanteessa, että hallitus antaa entistä rajumpia uhkauksia. Silloin me taisteltiin leikkauksia vastaan. Nyt on hallitus antanut 2.0 esityksensä yhteiskuntasopimuksesta, niin kuin Stuppi sanoisi, joka on entistä rajumpaa tekstiä verrattuna edelliseen vaihtoehtoon, mitä esittivät. Ja sen tähden kaikki nämä tahot, jotka on rakentuneet kesän aikana alueilla ja valtakunnallisesti, on äärettömän tärkeitä kumppaneita nyt, kun pitää kamppailla sitä samaa leikkauspolitiikkaa ja demokratian polkemispolitiikkaa sen kaatamiseksi, mitä nyt hallitus on tekemässä ja toteuttamassa. Eli mielestäni tässä vaiheessa, vaikka se on se 2 miljoonan ihmisen AY-väki on totta kai, se on se voima, niin mielestäni tässä kohtaa kaikkien joukkovoimalaisten ollaan sitten työttömiä, opiskelijoita, eläkeläisiä, vammaisia, mitä tahansa niin kuin näitä muita ryhmiä, yhteisöjä, niin meidän tehtävämme on antaa niin kuin oma panoksemme ja tukemme siihen kamppailuun, mitä nyt AY-väki on käynnistämässä ja on lähtenyt liikkeelle. Kukaan ammattiliiton jäsen soivot sinne osaston kokoukseen reippaasti ja aktiivisesti mukaan työhön. Kutka ei ole ammattiosastojen jäseniä, niin on monta tapaa olla tekemässä tätä yhteistyötä. Tämä on niin kuin yksi haaste. Ja kun oli kysymys, että miten näiden leikkausten jälkeen jatketaan, niin sen lisäksi, mikä minusta nyt on todella tärkeää, tämä yhteistyön vahvistaminen, kamppailu näitä leikkauksia ja heikennyksiä vastaan, niin sen lisäksi on paitsi tämän AY-liikkeen suuntaan, niin muitakin tahoja ja tasoja. Me tiedetään, että tämän leikkauspolitiikan yksi kärki kohdistuu suoraan kuntarahoitukseen. Sieltähän leikataan kuntien valtionosuuksia, joiden seurauksena kuntien mahdollisuudet tuottaa palveluja, järjestää palveluja, ylläpitää vanhustenhuoltoa, opetustointa, kaikkea infrastruktuuria ja niin poispäin.
niin se ajetaan nurkkaan. Se johtaa myöskin siihen yksityistämisen kehään, missä Päivi puhui, me nähtiin. Tässä oli äärettömän paljon niitä syy, minkä keskellä me tällä hetkellä todella vahvasti eletään. Ja tämän kuntatalouden tiukentamisen vuoksi keväiset budjetit, mitä kunnissa on ratkaistu pohjatyöksi, niin ne menee kaikki uusiksi. Siellä on lautakunnat tehneet pohjapaperit syksyn budjetteja varten. Ja nyt kun tuli hallituksen nämä kaikki uudet kovat leikkauslistat, niin kuntapuoli joutuu käsittelemään lautakunnista alkaen kaikki uudelleen. Nyt on tärkeää, että meidän kaikki aktiiviset, nykyiset ja tulevatkin aktiivit ihmiset alkavat tarkasti seurata omista kotikunnissaan, mitä siellä tapahtuu kuntatasolla, miten lautakunnat alkavatkin supistaa niitä näitä ja noita toimia, millä lailla koulujen ryhmäkoot suurenee, miten päiväkotien kriteereitä tiukennetaan ja niin poispäin, niin poispäin. Elikkä tämä yksi seuraus tulee sinne kuntatasolle, se on minusta yksi meidän niin kuin semmoinen tärkeä rooli joukkovoiman alueellisessa toiminnassa. Ruveta semmoiseksi vallan nahtikoiraksi, missä ei pelkästään seurata, vaan reagoida, ottaa kantaa, aiheuttaa niin rakentaa semmoista joukkoliikettä niissä kunnissa, että niitä pitää torpata niitä leikkauksia. Ja sitten pitää vaatia se, että kuntien päättäjät, joiden edustajat istuu eduskunnassa, niin se paine pitää saada sen kautta, että se useissa kunnissa on suuri, missä ainakin on kansanedustajia ja muuta, niin ne pitää panna seinään vasten ja vaatia, että ne vaatimukset, mitä kuntatasolla lähtee, niin pitää ajaa hallituksessa ja eduskunnassa läpi niin, että niitä leikkauksia ei tehdä. Se on nyt tässä syksyllä yksi tärkeä asia. Toinen on se, että tämä nyt ulos tullut budjetti, minkä hallitus antoi, niin se lähtee nyt tietystikin eduskunnassa valiokuntiin. Mitä siellä valiokunnissa tapahtuu valiokuntatyöskentelyn aikana? Valiokunnat kun ottaa kantaa oman toimialansa budjettiosioihin, meneekö ne semmoisena läpi, saako ne mennä semmoisena läpi, mitä hallitus esittää, vai miten siellä saadaan rakennettu vastarinta? Ja jos me unohdetaan kaikki rauha, annetaan kaikki rauha ja unohdetaan kansanedustajat, niin saa rauhassa istua siellä kabineteissaan. Niin kovin helposti varmaan voi käydä niin, että se eduskunnan enemmistö, joka on hallituksenkin rakentanut, se sanelee, että nämä päätökset menee noin läpi, mitä hallitus esittää. Mut on olemassa se toinenkin skenaario. Se optimistisempi, niin kuin tässä oli kaksi skenaarioa Päivilläkin. Se optimistinen skenaario on mielestäni se, että meidän pitää ottaa hyvin tarkkaan syyniin valiokuntien työskentelyt, varsinkin nämä keskeiset, missä nyt tulee tuntuvat heikennykset tänne kansan keskuuteen. Perustuslakivaliokuntaa myöten, joka ratkaisee viime kädessä monta asiaa, koska tällä hetkellä jo asiantuntijat on todenneet nämä monet leikkaukset ja heikennykset AY-liikkeen suuntaan ja muut ratkaisut, mitä hallitus esittää. Ne on perustuslain vastaisia, ne on ILOn sääntöjen vastaisia, ne on jopa Euroopan ihmisoikeusasiakirjan vastaisia osa niistä. Eli sen tähden se, että me otetaan tämä, ei pelkkä vahtikoiran rooli, vaan että me ollaan valmiita kaiken aikaa reagoimaan. Se on nyt tärkeää, että me semmoinen paine täältä kansan keskuudessa saadaan rakennettu ja kehitetty. Että näiden ihmisten on vaikea tehdä niitä huonoja päätöksiä. Ja niin monta mielenosoitus perän jälkeen on se tapa, minkälainen tahansa. Se voi olla joku spesifi täsmä isku, mielenosoitus niin sanotusti, alueiden kampanjat, ammattiryhmittäin ja niin poispäin ja niin poispäin. Silloin kun on sivistysvaliokunta käsittelee, niin silloin opettajat ja muut taiteen ja kulttuurialan ihmiset, kirjastoväki liikkeelle. Siinä vaiheessa, kun tullaan sosiaalipuolelle, niin silloin taas eläkeläiset ja muut liikkeelle ja niin poispäin. Eli meidän ei aina tarvitse olla täällä 20 000 ihmisen kanssa liikkeellä. Yksi, mitä miettisin myöskin, mikä on tärkeä haaste tai mitä voisi toteuttaa, on se, että alueilla, ainakin kaikkia, missä löytyy nyt vähänkin oman alueen kansanedustajia, niin kansanedustajat pitää nyt haastaa
keskustelemaan ja vastaamaan kansalaisten kysymyksiin. Mitä aiotte tehdä, miten aiotte hyväksyä, oletteko näiden leikkausten takana ja niin poispäin. Panna ne todella piinapenkkiin. Eli ei antaa työrauhaa niin, että ne saa keskenään rauhassa kabineteissa tehdä, vaan nyt ihmisten eteen ja vastuuseen siitä pestistä, mihin heidät on valittu. Se on niin minusta äärettömän tärkeä asia ja sen tähden tämä vuorovaikutus suuntaan ja toiseen pitää olla jämpti. Nämä ehkä olisi nyt tällä hetkellä ne mun tärkeimmät. Ennen muuta mä sanoisin lopuksi, että nythän me ollaan siinä tilanteessa, että tämä ei ole mikään pikamatka. Ei edes 110 esteen. Ei tässä mun mielestä riitä 3000 metrin juoksukaan. Me ollaan nyt maratonissa. Tämä on kestävyyslaji. Tämä on semmoinen kestävyyslaji, että meidän pitää päästä sekä ylös että kauas. Ja se tarkoittaa sitä, että välillä joku voi väsyä, toinen ottaa sen ihmisen paikan ja jatkaa siitä, kunnes tämä väsynyt tulee taas ja jatkaa remmissä. Kootaan koko aika porukkaa ja tehdään hyvällä hengellä, mä sanoisin semmoisella positiivisella toverihengellä työtä. Haetaan aina ne yhteiset tavoitteet, miltä vaan menetellään, on sitten kysymys alueellisesta toiminnasta tai näistä meidän isoista toiminnoista, valtakunnallisesti, yleiskokouksista, niin poispäin. Koska ainoastaan siitä voi tulla se samanlainen lopputulos kuin aikanaan nämä äidit, kun lähti lapsilisäkamppailussa liikkeelle. Nyt meidän ei tarvitse ajatella, että Hertta Kuusinen puhui 30 tuntia eduskunnassa, me ollaan toisenlaisessa tilanteessa, mutta voi olla niin, että me tehdään jossain vaiheessa varsinaisia suurmielenosoituksia tämän jälkeenkin. Ja kun tässä nyt AY-liike lähtee liikkeelle, niin ilmeisesti se ei sitten näin ihan helppoa se pyörä pysää. Eli me oltiin varmasti tietynlaisia niin kuin tien raivaajia silloin 22. elokuuta. Ja siitä eteenpäin tämä homma on kulkenut nyt niin kuin ilmiselvästikin siihen suuntaan, mitä kansa on nähnyt tarpeelliseksi. Ja sitä, että meidän täytyy nyt vaan niin kuin tiiviisti tehdä yhdessä eteenpäin ja pitää semmoinen linja, että me ei anneta näitä rivejä sotkea eikä anneta vastapuolen tulla sotkemaan meidän jakolinjaa. Se, että meidän jakolinja kulkee niin, että toisella puolella on leikkaajat ja muu kansa on toisella puolella. Se pitää aina muistaa, eikä niin, että pannaan vastakkain työlliset ja työttömät, vanhat ja nuoret ja niin poispäin. Mikä on ollut niin kuin hyvin tyypillinen oikeistolainen tapa tämä vastakkainasettelu. Vaan me ymmärretään, että me ollaan kaikki täällä samalla puolella jakolinjaa ja siellä toisella puolella on hallitus ja sen tukijat. Siinä on se jakolinja, eikä niin, että meitä silkutaan monen osaan. Ja tämän jakolinjan takaa meidän täytyy tiivisti tehdä yhdistyä. Kiitos. Morjens. Eli mä oon Iina ja ollut pätkätyöjutuissa Suomessa ja Meksikossa hyvin sellaisella niin kuin matalalla tasolla, että en koskaan valittuna minkälaisiin luottamustehtäviin tai kenenkään edustajaksi, vaan aina siellä kaikista ruohonjuuritasoimmalla tasolla, ei siis mitään hienoa ole taustalla. Mä ajattelin käydä suht nopeasti kolme sellaista pointtia läpi. Vähän sellainen, että mikä joukkovoima oli tai on, sitten se, että mikä tilanne on nyt, ja sitten vielä, että mitä voitaisiin ehkä tehdä. Ja voi olla, että tässä tulee ehkä joitakin vähän erilaisia näkemyksiä muihin alustoihin, joitakin samankaltaisia pointteja, mutta se on ollut ehkä yksi iso osa tätä rikkautta tässä joukkovoimaprosessissa, että tämä on tuonut yhteen keskustelemaan sellaisia tahoja, jotka ei ehkä monia pitkään aikaa ole yhdessä keskustelleet. Ja se onkin se kiinnostava seuraus, että mitä siitä sitten voisi seurata. Eli joukkovoima, mitä siinä oli mun mielestä sellaista niin kuin olennaista ja vähän erilaista ja jotain, mikä jäi mulle ehkä silleen vahvasti mieleen? No se mikä mainittiinkin, että siinä oli, se oli niin kuin sellainen hyvin löyhä verkosto, hyvin erilaisia toimijoita. Toimijoita, joita mä väittäisin, että historiallisesti on harvinaista, että on toiminut niinkin tiiviisti Suomessa yhdessä. Et on sitten niin kuin vammaisten etujärjestöjä, anarkisteja, kommunisteja, AY-liikettä, ihan sitä sun tätä, opiskelijoita ja kaikki yhdessä koossa toimimassa. Toinen erikoinen piirre oli se,
että se päätäntämekanismi oli yleiskokous ja konsensuspäätöksenteko. Ja vaikka se alkuun oli haastavaa, niin se lähti toimimaan. Ja nopeasti ainakin henkilökohtaisesti huomasin, että jengi kunnioitti niitä yleiskokouksen päätöksiä. Ja se piti siinäkin vaiheessa, kun siellä tuli sellaista niin kuin ehkä konfliktihakuisuutta jossain kohti, mistä liian johtunutkaan, niin se ehkä toimii, että kun tiedettiin, että ihmisillä oli luotto siihen, että jos se on ollut siellä yleiskokouksessa, niin se päätös niin kuin piti ja kantoi. Ja se on sitten taas sellainen juttu, joka mahdollistaa asioita aika eri tavalla, koska nyt tässä esimerkiksi puhuttiin, että miten voi olla, että jos meillä on tällainen demokratian perinne täällä, että jengi vaan istuu ja katsoo, kun nämä kaikki pistää paskaksi. No sen takia, että mä kyseenalaistaisin, että onko meillä mitään demokratiaa. Se, että jos me valitaan joku tyyppi 4 vuodeksi ja sen jälkeen meillä ei ole mitään sananvaltaa siihen, että mitä se mahtaa puuhata, niin se ei ole mulle demokratiaa millään tavalla. Se on joku todella vääristynyt illuusio demokratiasta. Se on ehkä niin kuin lähinnä passivoinut ja opettanut meidän sellaisen kulttuurin, että päätöksentekovalta, se päätös on aina pois meidän käsistä jollakin asiantuntijalla tai jollakin muulla. Ja tämä ehkä hajosi hetkeksi tässä hyvin monipuolisessa verkostossa, joka sai ison liikkeen hetkellisesti aikaiseksi. No, lyhyestä virsi kaunis. Mikä tämä tilanne on sitten nyt? Mä haluan pistää meille vähän tällaista, mä en mene sinne historiaan ehkä nyt sen enempää kuin, että laitan vähän isompaa skaalaa meille. Tilannehan on sellainen, että me neuvotellaan psykopaatin kanssa. Ja se psykopaatti on kapitalismi. Se on ihan selkeää, että jos me lähettäisiin, jos mä lähtisin heittää tässä, että joo, me ollaan nyt kaikki yhdessä veneessä ja yhteiset talkoot, että varmaan luovuttekö seuraavaksi 8 vuodeksi teidän kvartaalin voitoista, ettekä kasvata, koska te haluatte panostaa tähän niin kuin yhteiskuntaan, kun meidänkin odotetaan jotenkin tähän panostavan. Kaikki on sillä, että mitä sä hourit, koska niillä on eri pelisäännöt. Ja se pelisäännöt on se, että yritysten ainoa tehtävä on kasvattaa pääomaa, suojella pääomaa ja siis kasvaa jatkuvasti. Eli yhdet pelaa yhdellä setillä sääntöjä ja toiset pelaa täysin toisella setillä sääntöjä. Välissä on sitten valtio, joka periaatteessa takaa lähinnä sen, että meillä on lait, jotka suojaa aika hyvin pitkälle yksityisomaisuutta, pitelee jotenkin näpeissään työntekijöitä, koska meillä on jopa tällaiset ihan lakioppinut, kun jos selaa yhtään tuota työsopimusoikeutta, niin sanoo, että se on pääasiassa kyllä työnantajan puolella, että työntekijä lähinnä suojellaan sen puitteissa. Sen lisäksi se niin kuin takaa myös sen, että meillä koulutetaan, että meillä on osaavaa työvoimaa näille yrityksille. Ja että jos niitä ei just nyt sillä hetkellä tarvita niissä yrityksissä, niin niillä on joku sellainen pieni mahdollisuus tulla toimeen sen aikaan, kun ne on sitten jonain reservinä siellä. Eli mulla ei ole hirveästi uskoa siihen, että valtio olisi mitenkään erityisesti minkäänlaisen tällaisen niin kuin meidän yksilöinä tai ihmisryhmänä etuja ajamassa pääsääntöisesti, vaan kyllä mä näen sen, että se mahdollistaa tämän niin kuin yrityksen jatkuvuuden ensisijaisesti. Paljon kaunista puhetta sitten siinä ympärillä. Sitten AY-liike. Paljon kun mä AY-liikettä niin tietyllä tavalla rakastankin, niin me kyllä meillä on ollut vähän sellainen ikävä puoli, että jopa sieltä niin kuin 5-6 yleislakon ajoilta, niin SAK ja muut isot liitot, niin niillä on ollut vähän paha tapa toppuutella esim. Lakkoasetta. Eli ollaan valmiit menemään vain tiettyyn rajaan asti. Ja sitten ei siitä pidemmälle. Nyt sanotaan, että koko, niin kuin, että siitä lähtien, kun meillähän on siis lakkotyö niin kuin työtaistelun aseena, niin sen käyttö on laskenut radikaalisti 80-luvulta asti. Sitä ei käytetä juuri enää lainkaan. Meillä on SAK-lakimies, joka on sanonut, että 70-luvulta persenno meni penkkiin takaisin, jos vaikka pomo kattokin rummasti. Nyt pari päivää sitten Hesarissa, tästä isosta mielenosoituksesta perjantaina, niin kuin isojen näiden työntekijäjärjestöjen ja liittojen toimesta sanottiin, että jotta saataisiin niin kuin johonkin siis hallintaan tällaiset pienet mielenilmaisut työpaikalla, niin tehdään jotain isoa. Tämä ei tarkoita sitä, että esimerkiksi että AY-osastot olisi jotenkin samassa veneessä niiden pomojen kanssa. Ei todellakaan. Ne on ne, jotka on pakottaneet ne pomot liikkeelle ja sen johtoportaan liikkeelle. Ne on ne, jotka möyriä, jotka liikkuu ja jotka tekee. Ja ne on se niin kuin mulle henkilökohtaisesti kiinnostava osa sitä. Mutta sitten se sellainen hyvin keskusjohtainen, hyvin hierarkkinen
ammattiyhdistystoiminta, mitä meillä tällä hetkellä, niin mä en näe sillä ainakaan itselleni niin kuin mielekäs tulevaisuutta. Et se täytyisi tehdä jollakin eri tavalla, jos me halutaan tehdä myös jotain erilaista. Koska sitten kun me puhutaan nyt vaikka työläisistä, me ollaan puhuttu tosi paljon tässä ja me puhutaan siitä työläisistä eri asiana kuin työtön tai opiskelija tai mikä tahansa muu, mutta ei se mene niin. Meillä on, jos mä katson mun kaveripiiri, niin suuri osa meistä ei mene siihen sellaiseen työläisuuteen. Me ollaan jossain pätkissä, me ollaan freelancereita, me ollaan harjoitteluissa, me ollaan työttöminä, me ollaan pakkotyöllistettynä, me ollaan sellaisessa ihmeen limbotilassa, jos kukaan liitto ei ole halunnut kuskea meihin pitkällä tikullakaan pitkään aikaa. Todella pitkällä tikulla. Niin se on myös sellainen, mitä mun mielestä pitäisi ruveta miettimään, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan työläisestä. Koska mä en tunne sitä sellaista niin kuin omasta lähipiiristäni enää sellaista paperitehtaan työntekijää, joka on 20 vuotta siellä samalla tehtaalla. Ei, se on se, joka oli 2 vuotta puutarhurina ja sitten se on kaupan kassalla ja sitten se saattaa käydä yliopistosta ja olla käymättä, sitten se on työttömänä ja niin edespäin. No. Sitten vielä siitä, että mä vähän vastailen tässä näin, niin tässä meidän periaatteessa 60-vuotiaasta utopiasta hyvinvointiyhteiskunnassa. Mehän ollaan periaatteessa tällainen niin kuin oikku kapitalismin historiassa, mutta tämä oikku on rakennettu muiden selkänahkojen päälle. Et me ollaan sen takia, että me ollaan valkoisia Pohjolassa ja satuttiin sellaiselle markkina-alueelle, että voitiin rakentaa jotain tällaista. Me saadaan ihan vitun halvalla meidän litiumit tuolta jostain muista maista ja joku muu tekee todella paskaa duunia, huomattavasti paskempaa duunia kuin koskaan täällä, jotta me saadaan helvetin harvanlaisin raaka-aineita täällä näin. Eli se, että me ollaan jo huonolla pohjalla siinäkin mielessä. Et mä en halua sellaista etuoikeutta itselleni, kiitos vaan. Toinen juttu on se, että se hyvinvointiyhteiskunta ei ollut niin hyvinvoiva tosi niin kuin monille tyypeille. Et meillä on tosi paskaa duunia, meillä on helvetin väsyneitä siivoojia, perushoitajia, meillä on väsyneitä kassoja, meillä on meidän koulut on yhtiä niin kuin hyvin inhottavia instituutioita, jotka aiheuttaa massiivista pahoinvointia meidän skideille. Mutta sitten nämä on sellaisia kertomuksia, että nämä katoaa jonnekin, koska ne ei kuulu sellaiseen kauniiseen hyvinvointiyhteiskuntaan. Ja niitä käytetään meitä vastaan helposti, sit kun lähdetään purkamaan niitä viimeisiäkin turvaverkkoja, jotka siellä vielä jotenkin hapuilee. No jotta tämä ei menisi tällaiseksi rageiluksi, niin mennäänkö sitten vaikka siihen osuuteen, että mitä tässä voisi tehdä? No. Koska on tapahtunut se mahtava asia, että se kenttä on lähtenyt möyrimään. Ja sitä ennen on möyrinyt tämä joukkovoima, joka oli nimenomaan näiden hyvin erilaisten toimijoiden löyhä verkosto. Tässä olisi nyt mahdollista tehdä jotain aivan täysin uutta. Jos ajatellaan, että tässä voisi olla niin kuin pienikin sauma, että tästä alkaisi yleislakko. Tämä olisi nyt se mahdollisuus, että meillä voisi olla sellainen, mä sanon sitä nyt meksikolaishenkiseksi yleislakoksi, koska siellä on ollut sellaisia lakkoja, että kun siellä lähti vaikka opettajat Michoacanista niin kuin Ciudad de Mexicoon lakkoon ja sitten niin kuin sinne valtaamaan sitä keskusaukiota, niin siellä oli koko yhteisö messissä. Opiskelijat blokkasivat tietulleja, siellä oli eläkeläiset, pyöritti niiden niinku ruokakeittiömeininkiä. Siellä oli koko yhteisö rakensi sen lakon. Ja siinä ei ollut enää selvää, että kuka on se duunari tai kuka ei ole, tai kuka on liitosta tai kuka ei ole. Vaan ne kaikki teki sen. Jolloin ei voitu sanoa, että nyt periaatteessa teidän voitto on joltakin muulta pois, koska se oli sen koko yhteisön yhteinen projekti. Ja nyt mitä tässä tulee perjantain tapahtuu ja mitä on yritetty jo tehdä, on sanottu, että okei, kun se AY-kenttä liikkuu, niin ne ei vaan halua, kun muilta leikataan, niin ne on itsekkäitä ja ne ei tule tähän yhteisiin talkoisiin mukaan. Ne on tätä Suomi Oy AB:tä vastaan ja aiheuttaa meille häviöitä. Mikähän pituu Suomi Oy AB? Mä en ole saanut sieltä yhtään pennin lahjaa, enkä varmaan ole koskaan saanutkaan. Sitä ei ole olemassa. Se on illuusio. Ne on kaikki meidän yhteisiä masseja, mitkä me ollaan yhdessä enemmän tai vähemmän vapaaehtoisesti pistetty sinne kassaan, mistä yritykset jatkuvasti ottaa enemmän kuin antaa. No, jotta sitä ei voitaisiin tehdä silleen, että me ei ikään kuin, että tämä ei ole meidän yhteinen
projekti, joka sanoo, että ette ota meiltä enää ainakaan yhtään enempää. Ja meidän kaikkien pitäisi olla kadulla perjantaina. Siellä pitäisi olla duunareiden kanssa eläkeläiset, opiskelijat, työttömät, vammaiset, ihan kaikki yhdessä. Ja tässä on vielä pieni hetki joukkovoimaa verkostona reagoida ja yrittää kutsua sinne tukemaan. Ja jatkuvasti sanoo nimenomaan, että tämä on tuki kentälle. Ja sitten jos me ollaan siellä, niin sitten ruvetaan miettimään, että pitäisikö, että jos me ajatellaan, että me saadaan se psykopaatti joskus valloitaan, koska ei tämä tällainen utopia tai oikku siinä peisissä hirveän pitkään kuku. Tai niin kuin se, että me tullaan saamaan jatkuvasti pienempiä armopaloja, kun tätä niin kuin duunin luonnetta huononnetaan. Että jos me halutaan tehdä jotain täysin erilaista, niin me voitaisiin ruveta esimerkiksi perjantaina miettimään, että mitä se erilainen mahdollisesti voisi olla. Mutta sitä varten meidän pitäisi olla kaikkien yhtä aikaa siellä kaduilla. Ei mun siinä mielessä mitään muuta. Kiitos vaan. Kiitos alustajille. Muutama ihan lyhyt tiedotus tähän väliin. Laitan tähän pöydälle nämä sähköpostilistat, jos joku ei vielä ehtinyt kirjoittaa nimeään ja haluaa jommalle kummalle sähköpostilistalle. Sille jos kerron, että meillä on seuraavan luennot tulossa kahden viikon päästä sunnuntaina 27. päivä. Täällä on anarkistiliikkeen ultrakevyt historia, jossa anarkistiliikkeen historia tiivistetään 60 minuuttiin internetsukupolvelle sopivaksi. Ja lauantaina 10.10. meillä on Mustikka-kollektiivi, eli tällainen pienkustantamo puhumassa rakkaudesta. Nämä kaikki tiedot löytyy tuosta sytykkeestä, jota on noilla pöydällä jaossa. Päivi-Julian pitää lähteä ihan kohta tästä, mutta lupasin antaa hänelle vielä lyhyen puheenvuoron ennen kuin hän lähtee ja avataan sitten keskustelu. Joo. Siis mä muistan, kun me ollaan tehty mun miehen kanssa aika paljon nyt AY-historiaa ja kerran me puhuttiin, sit mun mies sanoi, että silloin kun AY-johto vielä taisteli, niin meillä oli kylässä tullut telakan entinen pääluottamusmies Kripto Vulkanin Ilmari Niemi, että milloin se aika oli? Mistä sä oikein puhut? Sellaista aikaa ei ole ollut. Et on Immanuel Wallerstein puhuu siitä, että työväenliike on nerokas tapa institutionalisoida kapina. Mutta institutionalisoitu kapina on yhtä mahdoton kuin tulinen jää. Ja se on niinku tunnettu ilmiö, jossa puhutaan työväenliikkeen perisynnistä. Sitä on yli 200 vuotta yritetty ratkaista, että miten tapahtuu, kun edelleen Wallensteinia siteeratakseni totean, että kun työväen liike on kapina ja sitten sen johto muuttuu osaksi ylärakennetta. Mutta tämä leipomohistoria, mitä me nyt tehdään, niin siinä on siis sellainen mielenkiintoinen fakta, että kaikki, käytännössä katsoen joka ikinen sopimusmääräys, mikä siinä on saatu aikaan, niin se on ensin saatu aikaan esimerkiksi Selannon leipätehtaalla, sitten Helsingissä, sitten valtakunnan sopimuksia. Siinä on tällainen niin kuin tavallaan pumppu alhaalta ylös, jossa sitten kun kaikkein voimakkaimmat kapitalistit joutuu esimerkiksi maksamaan työn jälkineen työntekijöille, niin niillä on intressi ajaa se työehtosopimukseen niin, että sitten muutkin joutuvat maksamaan ja siten eliminoida kilpailu. Eli siinä on tällainen, niin kuin jossa tämä AY-liikkeen pyrkimys kartelliin saa työnantajat pyrkimään kartelliin. Ja tämä voima taas puolestaan, yksi HK-johtaja sanoi, että duunareilla on taipumus myös itse arvioida oma markkina-arvonsa. Ja sen tähden nyt 90-luvulla tietenkin ihmisten voima ja halu käydä näitä työpaikkakohtaisia tappeluita on vähempi, koska on paljon työttömyyttä. Ihmiset vertaa itseään kaveri, jolla ei ole työpaikkaa. Ja se halu ja voima lähtee, on pienempi. Että se niinku tavallaan ei, kun puhutaan AY-liikkeestä, niin siinä on kaksi elementtiä. Siinä on miljoona duunaria, joista osa on ennakkoluulosi, osa kusipäitä, osa tosi kivoja. Ja sitten on johto, joka on tietyllä tavalla aina olemassa se vaara, että se ikään kuin muuttuu osaksi ylärakennetta. Se on samalla, tämä on maa, jossa kaikki kuuluu kirkkoon ja armeijaan ja se kuvaa meitä, ei kun kirkkoon ja ammattiyhdistysliikkeeseen ja se kuvaa sitä
että mä sanoin, että kun mä oon yrittänyt laittaa pienen leipomon naisia lakkoon, niin mä törmään siellä samaan ilmiöön kuin maassa. Taistella vai taipua, se on aina sama. Mutta mä kiitän teitä ja toivotan teille menestystä. Meillä, kun sä puhuit, että on erilaisia ryhmiä, niin mä kerron lopuksi mun hauskimman kokemuksen oli se, kun me vastustettiin valtionyhtiöiden myyntiä ja meillä oli tää kossuliike. Ja sitten Pohjanmaan ohraviljelijät tuli mukaan ja sitten meillä oli joukko eläinoikeusaktivisteja ja tutkijoita ja kommunisteja ja taiteilijoita ja yhteinen seminaari. Niin Ilmajoen kunnanjohtaja halas mua ja sanoi, että seuraa Ilmajoen kunnallisneuvosta. Että joka kerran kun Yrjö Hakanen puhuu, niin huomaaksi, kun se säpsähtää. Että heidän työväenopistonsa johtaja sanoi, että ne on perin omituisia. Mutta ne on meidän kuntamme ainoa toivo, koska alue elää siis ohraviljelyllä. Ja se ilta oli tosi sulonen, kun Koskenkorvan miehet ne oli hankkineet paidat, missä luki Koskenkorva, ja me juotiin koko yö Koskenkorvaa. Ja sitten Helsingin hipit lähti mukanaan, näiden poikien paidat ja pojat meni lokakuiseen yöhön ilman paitaa, koska Pohjanmaalla ollaan aika saittoja ja meivät paitansa. Että tällaiset erilaiset liittoutumat tekee liikkeestä onnellisen. Kiitos. Kiitos. Avataan keskustelu. Mä jaan puheenvuoroja ja fasilitoin keskustelua. Koska meitä on näin valtavan paljon, niin pidetään omat puheenvuorot, kysymykset aika tiiviinä mielellään, että kaikki ehtii puhumaan. Eli siitä sitten vaan räpylää pystyyn, jos haluatte puheenvuoron, niin mä merkkailen teitä tänne ja jaan niitä puheenvuoroja sitten siellä. Mä jäin miettimään tähän, kun sanoit, mietit tätä, onko sun tuttu piirissä näitä työläisiä ollenkaan. Niin, tässä on tietysti se näkemys, että mitä ymmärretään työläisellä. Puhuttiin taannoin valkokaulusköyhälistöstä. On kysymys siitä, että on Sari sairaanhoitaja työläinen vai mikä hän on. Ja mun mielestäni tässä kohtaa kannattaa nyt uudestaan ottaa se, että ne kassatyöntekijät, ne siivoojat, jotka painaa tuolla joko metroa tai kauppoja tai katuja, mitä milloinkin rankalla työllä ja niin poispäin, niin vaikkei ne olekaan paperikoneen käyttäjä, vaikkei ne hitsaakka telakalla saumaa ja painaa urakaa ompelufirmassa. Mä muuten olen työterveyshuolto erikoistunut ja erittäin paljon tämmöisistä asioista työelämän puolella mielenkiintoisia kokemuksia, jotka voisi liittää tähän kamppailuihin. Niin, sitten huolimatta niitä työläisiä nämä kaikki, vaikka ne ei olekaan niinku sen saman niinku formun alla, mitä me periaatteessa niinku ollaan aina ymmärretty työläisiä, puhuttaisiin työläisistä. Ja tässä työläisten vastakkainasettelussa vielä semmoinen, että oli vaatetusfirma, mikä piti tiukasti kiinni siitä, että vain 20 ihmistä saa tai 19 ihmistä töissä, tai tarvitse järjestäytyä ja hankkia luottamusmiehen muuten tämmöistä näin. Ja työnantaja kertoi meille, kun oltiin lääkärin kanssa menossa työpaikkakäynnille, että etukäteen kahvipöydässä, että meillä on nyt ihan hyvin tällainen tilanne, että kun lääkäri kysyi, että täältä on nyt hävinnyt ne iäkkäimmät ihmiset ja ne monisairaat, että mitä on tapahtunut. Joo, me tehtiin semmoinen juttu, että me otettiin ammattikoulusta nuori tyttö, joka kellotettiin sen urakkavauhtiin. Ja sen jälkeen annettiin joka ryhmällä nämä samat aikamäärät, eli urakka hinnoiteltiin uudelleen. Ja sen jälkeen nämä työryhmät keskuudessaan rupesi syömään niitä huonommin pärjääviä työntekijöitä keskuudestaan pois. Niiden työpaikkakiusaaminen ja se, että ne ei pärjää ryhmäurakas, niin ne syötiin ulos siltavalla. Ja tämä työnantaja panee työntekijät myöskin vastakkain. Niin nämä niin äärettömän katalia keinoja ja tällä tavalla niin hallitaan työntekijöitä myöskin tässä kohtaa. Ja
kuka on työläinen ja miten työläisiä hallitaan työnantajien tahot, niin se on hyvin mielenkiintoista hierarkiaa sekin. Niin ja sitten mun mielestä sit periaatteessa meillä on yhteiset taistelut myös silleen, että ajatellaan, että on vaikka joku hoivatyö tai että onko sitten periaatteessa lähtenyt siitä työelämästä tai on sitten vaikka justiinsa niissä ihan niinku siis harjoitteluissa tai työllistymisiä ja muusta, niin ne on yhteiset taistelut. Mutta kyllä mä koen, että sen, niinku nimenomaan sen työläiskäsitteen alle niin mahtuu yhä niinku pienemmin ja pienemmin väkeä. Ja mä en tiedä, kuinka pitkälle sitä pystyy pitämään auki. Et kyllä mä oon huomannut vaikka omalla duunipaikalla, niin nimenomaan ne opiskelijat, jotka tekee sellaista niinku just urakkana, paskimmalla palkalla, tosi pätkättyä niinku duunia, niin ei kyllä yksikään niinku liitto tai muu, niin ei oo tarttunut millään tavalla, että silloin kun edes pyydetty sitä jeesiä. Niin mä en vaan niinku, että mun mielestä meidän pitäisi ravistella se ja rakentaa se jotenkin ihan uusiksi. Joo, niin mua kiinnostaa nostaa tässä sellainen huoli esille, että kun puhutaan paljon työntekijöiden oikeuksista ja työnteosta ja tästä yhteiskunnasta, että mun mielestä ylipäänsä niin tämä yhteiskunta ei ole mielekäs. Ja mulla niin kuin, se niin kuin, mun mielestä ei ole turha sit puhua sellaisista tekijöistä, että miten saadaan pidettyä sitä nykytilannetta. Tai ehkä turhaa, mutta mun mielestä olisi niin kuin aika kannattaisi katsoa sitä sillä, että nyt puhuttaisiin keskustelussa, mitä se palkkatyö on ja mitä sillä luodaan. Koska eihän me niin kuin oikeasti tehdä palkkatyötä sen takia, että me saadaan sitä hyvää itsellemme. Se mitä me saadaan siitä on rahaksi, me tarvitaan rahaa elämiseen. Ja mun mielestä nykyään vaikka tässä länsimaisessa yhteiskunnassa ja Suomessa vaikka, jos miettää, että mitä oikeasti se työ, mitä me tehdään, niin siitä se voi olla lisäarvoa suuresti siitä työstä, mitä me tehdään. Niin miksi me puhuta tästä? Miksi me ei puhuta siitä, mihin me käytetään 8 tuntia meidän päivästä? Onko se jotenkin mielekästä elämää? Mun mielestä pitää ulottaa sitä kamppailua vähän laajemmalle, jos me kuka sitten meidän työnteosta hyötyy? Onko se niin kuin me itse? Ja kenen työnteosta me hyötyään, niin kuin Ina jo sanoi? Ja musta on aika niin kuin, siis jotenkin tosi tietyllä tavalla lannistavaa justiinsa se, että kun me puhutaan siitä, että saadaanko me edes niin kuin puolustaa jotenkin oikeutta tehdä jollain tavalla ihmisarvoisesti sitä niin kuin lisäarvon tuottamista jollekin muulle, vai täytyykö me tehdä se vielä niin kuin tosi paskasti, niin onhan se nyt jotenkin silleen ihan tosi absurdi tilanne, että se on siitä psykopaatin kanssa neuvottelua. Mutta jotenkin musta tuntuu, että se, että me päästäisiin neuvottelemaan siitä ylipäätänsä, että miten me ollaan järjestetty yhteiskunta sillä, että meidän ainoa tavoite elämässä on se, että me kasvatetaan sitä pääomaa loputtomiin ja niin kun taataan niiden yritysten kasvu sen sijaan, että me mietittäisiin, että miten me voitaisiin tehdä sellaista työtä, joka olisi oikeasti meidän niin kun yksilöinä ja yhteisöinä jotenkin mielekästä ja hyvinvoivaa. Niin että me päästäisiin edes siihen keskusteluun, niin en tiedä. Sitä on odotellessa. Mutta hyvä, että me aloitettiin se. Mä annan tähän väliin itselleni puheenvuoron. Mä oon miettinyt paljon sitä, että mikä oli ton joukkovoima, siis 22.8. oli tää joukkovoima mielenosoitus, johon järjestäjäarvion mukaan tuli noin 12 000 ihmistä, ja mä oon miettinyt, että mikä sen arvo on ollut. Ja mun mielestä nyt, kun me ollaan tässä tilanteessa, että liitot on kutsunut ison lakoon perjantaina, ensi viikon perjantaina, siis kello 11, on tää mielestys, josta nyt ollaan puhuttu, tulkaa ihmeessä kaikki paikalle, niin mä haluan nähdä sen niin, että tää joukkovoima mielenosoitus on myös rohkaissut liittoja ja muut nämä isot mielenosoitukset, mitä on ollut viime aikoina, ne on rohkaissut liittoja, ne on nähnyt, että ihmiset on niin kypsiä tähän tilanteeseen, että ne on taas valmiita lähtemään kadulle. Ja se, mitä liitot nyt perjantaina testaa, on se, että kuinka valmiita ihmiset on yleislakkoon. Ja sen takia mun mielestä, niin kuin mun näkökulmasta, ja sen takia mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että me saadaan sinne mahdollisimman paljon ihmisiä tukemaan sitä ja lähettämään liitoille tällä hetkellä lähinnä se viesti, että me ollaan teidän takana, me ollaan tässä niin kuin yhteisessä kamppailussa mukana. Eli että me ei jätetä AY-liikettä yksin tässä vaiheessa, oli se sitten niin kuin meidän niin kuin duunari-identiteetti mikä tahansa, itsekin hyvin satunnainen pätkäduunari varmaan 4 eri alalla, niin ei ole mitenkään silleen niin kuin selkeä tämä fokus, mutta se on niin kuin mun mielestä niin koko yhteiskunnan läpileikkaava kamppailu, jossa me tällä hetkellä ollaan. Ehdottomasti samaa mieltä. Molemmat
ja varmaan Päivi yhtyisi tähän ajatukseen, just, että tämä on niin kuin koko yhteiskunnan läpikäyvää kamppailua ja meidän kaikkien niin kuin joukkuvoimaa tarvitaan siinä. Myöskin ne, jotka ei ole syystä tai toista olla AY-liikkeessä. Mutta meidän tähän miettimään vielä, tässä tuli tämä työaika ja työelämäasiat, niin just näiden lisäarvoasioiden ja työn hiostamisen ja työn tuottavuuden kiristämisen ja näiden teemojen alta. Niin nythän jo pitkään on ollut tiedossa, tutkijatkin osoittaneet sen, että tämän 8 tunnin työtulos, mikä on joskus vuosikymmeniä sitten mitoitettu, että mitä ihminen tuottaa 8 tunnissa, niin se tehdään tänä päivänä 6 tunnissa. Työintensiteetti, kaikki se miltä tavalla niin myöskin siihen liittyvät robotisaatiot ja muut asiat on tulleet mukaan, niin ne tuottaa yhteiskunnassa ihmisen työpäivän, 6 tunnin työpäivässä sen saman tuloksen. Se vaikuttaa myöskin siihen, että sen 6 tunnin jälkeen ihminen on vedetty jo niin piippu, että se työn tulos ei enää sen viimeisen 2 tunnin aika, jolle et saa sitten tosiaan jonkun pakkotahtoisen lippuhinnan vieressä pakkaamassa jotain. Että täytyy jaksaa. Mutta se työteho laskee siellä loppupuolella. Tämä on niinku ihan fysiologinen ja psykologinen ja kaikkea muuta niinku fakta. Sen tähden mielestäni tässä kohtaa myöskin yksi kysymys tähän työttömyystilanteeseen on se, että pitäisi niinku vahvemmin AY-liikkeenkin lähteä tappelemaan 6 tunnin työpäivästä. Koska sillä saadaan työpaikkoja lisättyä, sillä saadaan ihmisen sitä vapaa-aikaa, mikä lienee kuitenkin ihmisen itsensä kehittämisen ja elämän kokemisen kautta äärettömän tärkeä kysymys. Silloin on mahdollista työ- ja perhe-elämän yhteensovittaminen, pitempi vapaa-aika lasten ja perheen kanssa, kaikki tämä. Sitten on muutamia vuosia, vuodet menee niin näkkiä, mä olin silloin työelämässä. Yli 10 vuotta aikaa kuitenkin Suomen Akatemian johtamana tehtiin tutkimus Suomessa. Oli 10 erilaista työpaikkaa. Siellä oli julkisen sektorin työpaikkoja ja yksityisiä. Oli teollisuutta, oli terveydenhuoltoa, päivähoitoa ja niin poispäin. Ja lähtökohta oli se, että otettiin lyhyempi työaika ja osa näistä työpaikoista myöskin sitoutui siihen, että se pidettiin samalla palkalla, vaikka työaika olikin 6 tuntia. Ja tästä tuloksena oli se, että ihmisten hyvinvointi parani, sairastavuus laski, ihmisten työn tuottavuus, se 6 tuntia, se jopa nousi sen 6 tunnin aikana. Kaikin puolin niin tämmöiset positiiviset vaikutukset oli niin lopputulema. Myöskin jos päivähoidossa ajatellaan, kun tehtiin 2 6 tunnin jaksoa tai miten ne limitettiinkin, niin silloin saatiin myös järjestettyä näppärästi iltahoitoa, kun vuorotyötä tekevien perheistä tarvitaan myös se iltahoitoa. Tässä oli Uudellamaalla tämmöinen lähes 100 työntekijän metalliyritys. Siis työnantaja päätti, että ne tulokset tästä 6 tunnin työajasta ansiotasoa alentamatta oli niin hyvät, että kun hän teki työvuorot 6 tunnin työvuoroina, aikaisemmin koneet lauloi 8 tuntia ja tuotti 8 tuntia hänellä voittoa, mutta nyt kun oli 2 6 tunnin työvuoroa, niin koneet oli tiiviisti käytössä 12 tuntia. Eli 4 tuntia enemmän. Ja sen tähden hän oli tyytyväinen siihen, että työntekijät voitti, työnantaja voitti. Ja tämä olisi minusta se, mikä nyt kannattaa myöskin sit näihin työelämän sisältöihin liittää ja keskusteluun nuoren ikäpolven tulevaisuutta, kun ajatellaan, että pitääkö tosiaan olla 8 tuntia päivässä. Ja se, että ei ole vastentahtoisesti pätkätyössä, vaan että se on asia, mikä niin kun antaa sen kautta sen ansiotason, että sä pystyt sillä elämään, että sä olet 6 tuntia päivässä. Joo, mä olisin sen verran käyttää puheenvuoron, että sitten mä pamilaisena ja pamin valtuutettuna niin tästä joukkueen merkityksestä. Et silloin kun tämä joukkueen alku lähestyy ammattiosastoja, niin kun puhutaan niin omista kokemuksista niin PAMissa ja omassa ammattiosastossa, niin se oli hyvin skeptistä, koska järjestelmä oli anarkistinen ja kommunistinen. Eli pidettiin tätä tällaisen niin projektina, johon ei voi lähteä demarivoittoon liittymään missään nimessä. Mutta jäsenistä on alkanut ainakin meidän liitossa ja monessa muussakin liitossa näköjään järjestäytymään ja radikalisoitumaan myös. Eli tähän joukkoon kutsu oli
jäsenistä en ole rivijäsenenä helppo monen vastata, ja se on pakottanut ammattilaisten johdon. Ja sitten sen jälkeen myös liiton johdon tekemään tällaisia päätöksiä, eli lähtemään mukaan sivustuskehitykseen mielenosoitukseen. Mutta itse mä näen tämän tällaisen kaikille avoimen kansalaisliikkeen toimimisen, että se voisi tavallaan parhaimmillaan haastaa nimenomaan nyt tämän AY-johdon jollain tavalla. Tavallaan tämän AY-liikkeen ulkopuolelta. Eli jos meidän jäsenistö on tällä hetkellä on yleispakkovalmiudessa, niin näyttää siltä, että hirveästi vaikka demarikin puhutaan yleispakkoa meillä, että pitää jotain tehdä. Niin sitten tavallaan, että jos haluaa haastaa, niin ei haasta nyt näihin liiton jäseniin missään nimessä, eikä ammattiosastoja, vaan nimenomaan painottaisiin jonkinlaisia vaatimuksia nyt sitten tavallaan liiton johdoille. Ja meillä on erilaisia näkemyksiä siitä, millaisesta yhteiskunnasta pitäisi muuttaa. Jotkin haluaa hajottaa koko valtio, jotkin haluaa perustaa sosiaalisesti valtio, ihan mitä tahansa. Mun nämä nykyään tähtäimen tavoitteet työväenluokalla on mun mielestä semmoisia, missä pitäisi yhdistää. Eli just tämä 30 tunnin työviikkuutunnin työpäivä. Tiettyjä etuksia. Tavallaan nyt voisi lähteä, okei, SAK on varmastikin lähtenyt torjuntavoitosta, mutta se, mitä voitaisiin haastaa, niin olisi just se, että nyt me ei seisota Suomeen ihan turhaa, koska ei todennäköisesti voi tulla mitään. Nyt on nollalinjaa annettu koko ajan joka paikassa. Nyt pitäisi tehdä jotain parannuksia näihin olosuhteisiin. Eli siinä voisi olla niin kuin sellainen väärä, mitä joukkueelle voisi nyt just mun mielestä tehdä. Koska tällainen rivijäsenä ei voi liitoissa tehdä ihan mitä vaan, jos johto on liian lähellä, niin kuin tässä aikaisemmin käytettiin, liian lähellä sitten koko tätä valtionvaltarakennetta ja tätä hierarkiaa. Siinä voisi olla joku saumilla, jos lähtee miettimään. Pieni kevennys tähän väliin. Yksi mun lempiä vitsikissojen on kirhankieleinen Pirskatti. Ja se on naukassut eilen. Montako ministeriä tarvitaan vaihtamaan hallituksen lamppu, pääministeri Sipilä? Miten niin vaihtamaan? Ei meillä mitään lamppua ole. Eli tässä tulee hyvin esiin tämä psykopaattisuus. Ja edellinen Pirskatin naukasu oli: hallituksen normien purku on alkanut vauhdilla. Kärkihankkeena listalla on perustuslaki. Ja mä nyt sanoisin huomenna, että mä maksan jäsenet sua vihreä. Tuokin on hyvä lehti. Ja sitten tuossa tuli mieleen tästä perustuslain leikkaamisesta. Et mulla olisi mielessä, että tässä on niin kahdesta asiaa, joku semmoinen meeni, että jos joku taiteilija voisi tehdä kivan kuvan, mistä asia tulisi sillä lailla, että yhdellä vilkaisulla selväksi. Toinen olisi juuri tämä laillisuus, että Suomenhan pitää erota EU:sta, jos me ei noudateta sitä EU:lla onkaan. Ja myös ihmisoikeussopimus EU:lla, YK on ihmisoikeus. Kaikki yleinen ihmisoikeussopimus, naisten, vammaisten, mitä kaikkia sopimuksia alkuperäiskansan sopimuksista Suomi ei vielä allekirjoittanutkaan. Niin poispäin. Niin se, että mihin kaikkeen se velvoittaisi, jos nämä hallituksen hankkeet toteutettaisiin. Suomi ei voisi olla enää EU:n jäsen, rikkoisi monia YK-sopimuksia ja niin poispäin, ja tietenkin meidän omaa perustuslakia. Ja toinen meeni on se, että saataisiin kerta kaikkiaan naurun alaseksi tämä psykopaattihallitus. Että tässä ihmisen evoluutiovaiheessa meillä on kaikki tämä tieto, kaikki nämä tekniset mahdollisuudet järjestää ihmiselämä ihan mukavasti ja kestävästi sujuvaksi tällä planeetalla. Että me ei tehdä niin, mitenkä järjetöntä se on. Että kun otettaisiin järki käteen ja katsottaisiin, että mitenkä täällä Suomen maassa saataisiin kaikille ihmisille inhimillinen elämä ja hoidettaisiin ne, jotka ei pysty itse tekemään sitä niin sanottua tuottavaa työtä sillä lailla, kun voitontavoittelijat haluaa. Niin sehän ei ole meno, vaan
se tuottaisi, koska sitten meillä ehkä nyt ollaan työelämässä mukana. Minäkin tässä 45 vuotta Suomen valtion palkkalistolla samassa. Eli juuri tällainen tuottamaton julkishallinnon työntekijä, josta pitää päästä eroon. Siis, tämä on niin järjetön tilante, ettei muka ihmistä yhdistä paremmin. Joo. Mä mietin sitä, nimenomaan mietin sitä anarkistiperspektiivinä, minkä takia mennään kanssa mielekkääksi olla nimenomaan vaikka perjantaina siellä paikan päällä. Ja minkä takia mä itse järjestäydyin sit siellä omalla duunipaikalla, niin en tosin sellaisen niin kuin institutionaalisen AY-liikkeen kautta, vaan sit tällaisen ei-institutionaalisen porukan kanssa. On ehkä, siinä on pari pointtia. No ensinnäkin se, että et silloin kun on se niinku suora huononnus niinku yksilöiden ja ryhmien siellä niinku elämään, niin se täytyy blokata siinä kohtaa. Mutta sitten mikä on se niinku pidempi ajatus siitä, että et meidän pitää lopettaa tää tällainen systeemi, että missä niinku meidän, et meidät on valjastettu käyttää niin iso osa elämästä siinä, että me kasvatetaan sitä pääomaa. Niin paras tapa on tietenkin siinä, ei paras, mutta yksi tosi hyvistä tavoista on se, että hyökkää sinne, missä sitä lisäarvoa tuotetaan. Ja yksi paikka, missä sitä tuotetaan, on nimenomaan se duuni. Eli jos me pystytään järjestäytymään siellä silleen, että me isketään niitä kapuloita rattaisiin niin tehokkaasti kuin ikinä vaan pystytään. Tai alkaa vaikka siitä, että pakotetaan lyhentää se duunipäivää, mitä nyt ikinä. Niin se on mun mielestä osa jo sitä tappelua. Plus, että ehkä sen tiimellyksessä, jos meillä on niitä tiloja, joissa se päätöksenteko tapahtuu niin kuin tässä meidän toimesta eikä jonkun edustajan käsissä jossain muualla. Niin sitten me voidaan ruveta keskustelemaan, että no hei, että jos me kelattiin, että me halutaan tehdä vain 6 tuntia, niin miksi itse asiassa me ei oteta tätä duunipaikkaa meidän omiin käsiin ja ruveta pyörittää sitä? Mehän pystyttäisiin siihen. Ja sitten taas toisaalta, kun mä ajattelin, että me tehdään sitä yleislakkoa, niin me pystyttiin tähänkin. Me pystyttiin pysäyttämään tämä yhteiskunta, me pystyttiin tätä järjettäntä verkostoa pyörittää, niin mä näen, että se ehkä parhaimmillaan voisi avata horisontteja, mutta se vaatii sen, että siellä on messissä myös ne, jotka kysyy koko sen työn ja kapitalistisen järjestelmän mielekkyydestä ikäviä kysymyksiä. Mä voisin hyvä ylös, että kuuluu sen toisen puolelle. Mä otin muutama pointti ylös. Yksi on se, että kun eilen City Marketin työntekijät marssi ulos työpaikalta, hieno teko. Katsoin Ylen uutisista, mitä ne tyypit on mieltä. Hyvin moni oli sitä mieltä, että heiltä ei pitäisi leikata aivan näin paljon. Ja että jostain muualla ei, mutta ei meillä. Eli tässä on semmoinen iso haaste, mikä selvästi AY-kentällä vielä on. Eli ne tyypit, suurin osa tästä porukasta ei kyseenalaista kaikkia näitä leikkauksia. Se oli yksi paikka, itse asiassa tässä on Turku, jossa oltiin sitä mieltä, että kaikki leikkaukset on huonoja ja hallitus pitää peruuttaa. Se on niin kuin radikaali vaatimus siellä mielenosoittajilla marssin vuosi. Ja sen porukan täytyisi tulla sille kannalle koko sen joukon, että kaikki leikkaukset on peruuttava, koska muuten tämä tappelu on vähän voimaton. Toinen huomio on se, että silloin joku on miekkarissa. Mäkin huomasin, että se oli paljon siis AY-kaikkeen mukana, niin on myös AY-demareita. Mä olin huudattamassa siellä jossain AY-blogissa, niin se oli ihan selvästi, että ei ne ollut mitään. Ne oli demarirouvia, jotka siellä kiljuivat kurkkonsa kädessä. Eli tämä on sitä porukkaa, joka on mukana, ja se varmasti selittää sen, minkä takia liitot nyt on kutsunut porukkaa ensi perjantaina koulussa. Se on tullut just sieltä ruohonjuuritasolta se paine, ja tässä ei voi vähätellä tätä niin leikkausten vastaista mielenosoitusliikettä. Siihen vaikuttaa myös selvästi muut asiat. Tämä Sipilä ja näiden touhu tällä viikolla on ollut niin törkeitä, että moni on herännyt. Sen näki eilun iltojen A-studiossa näitä duunarityypeiltä, niitä meinasi täysin niin kuin mennä siinä kontrolliin. Sen näki siinä, että ne on niin kuin todella oikeasti vihaisia sitä hommasta. Kolmas juttu, mikä mun mielestä on semmoinen, josta puhutaan ihan liian vähän, se liittyy just tähän lisäarvon tuotantoon. Se on yksi paikka, mistä tässä yhteiskunnassa ei leikata. Se on jättiosingot, joita firmat maksaa. Tänä vuonna 10 miljardia omistajille, se on ennätysmäärä. Ensi vuonna Kauppalehden mukaan tulee vielä isompi summa omistajille. Eli siis nämä palkan alennukset, ne ei mene työpaikkojen luomiseen, eikä ne mene uuden tuotanto rakentamiseen, vaan ne siirtyy omistajille. Tämä on semmoinen asia, mikä meidän täytyisi myös kyseenalaistaa. Se on vähän hankalampi kysymys, mutta mun mielestä konkreettinen käytännön vaatimus täytyy olla palkan korottaminen, koska ei siitä rahasta ole mitään hyötyä siellä työnantajan puolella. Ensi syksynä liittokierros, silloin täytyisi niin palkankorotusvaatimukset olla isommat kuin joku nolla. Nämä on mun mielestä 3 asiaa, mikä mulle valtuu tässä mieleen. Stupillakin on 3 pointtia.
Kaijalle kahden lauseen mittainen lyhyt kommentti. Kun olette tekemisissä eläkkeellä olevien ihmisten kanssa, että asumistukea nyt uhataan leikata, ja kun siellä tuli se bluffi, että ei leikatakaan niin paljon, niin sehän on uutisoitu nyt, että eläkeläiset saivat jotain mukaan. Mutta nyt täytyy muistaa, että kymmeniä miljoonia euroja otetaan eläkeläisten asumistukena niin, että nämä monet eläkeläiset elää 300 euroa loppuikänsä ja vielä jopa alle sen. Eli kertokaa niille ihmisille ja valistakaa tai kannustakaa myöskin eläkkeellä olevia ihmisiä tappelemaan ja vaatimaan, että yhtään asumistukileikkausta ei hyväksytä, ei missään kokoluokassa, ei missään määrin, vaan asumistuki eläkeläisille kuuluu olla se, mikä se on ollut, vähintään. Suoraan sanoa, mitä mä en sitä sanoa, niin tuli tässä tuolla Mikael Heikin Kiinankin puheenvuorossa. Ja kun Mika sanoi, että näitä ammattiosastoja ei saa, että olisi ollut hankala saada lähtemään mukaan tähän joukkoon toimintaan, niin se ei ehkä käytännössä tietysti, koska ne tuli vasta heinäkuun jälkeen lomilta, mutta se tavallaan vaihteli aika paljon liittokohtaisesti. Ja se, että nämä liittojen johdot ei ollut mukana, niin se osaksi johtui siitä aikapulastakin, että kun niitä lähdettiin niin vahvaa yhteyttä, niin aloitettiin osastoista ja näin liittojen johtajana ainakin itse otin yhteyttä vasta ihan sitten viime tilassa. Olisi on tämmöinen käytännön ongelma, että niinku liittojen eriittäin tilanteet on aika erilaisia. Tavallaan tämä semmoista yhtenäistä, mitä ei ole. Ja toinen juttu, mistä tässä on ollut sen, että tämä yleistä saattaa olla kohtuullisen lähellä, täälläkin, että jos on tullakseen, niin se voi tulla aika piankin. Niin tavallaan siihen mennessä täytyisi olla jotain tämmöisiä hyökkääviä tai positiivisia tavoitteita. Muuten tavallaan jäädään niihin iäikuisiin torjuntavuottoon, jos ei tavallaan vaatita mitään uutta. Niin sitä kysyisin, että jengi miettii, että mitä ne sellaiset ensin, tai niin välittömät tavoitteet voi olla, että ensimmäiseksi kannattaisi vaatia, että totta kai se 6 tunnin on työpäivä antaa 30 tunnin työviikko. Mutta niiden muotoilut ei välttämättä äärettömästi ole. Jes, otetaan nämä puheenvuorot, mitä mä oon nyt listannut tähän, ja sitten jos tulee vielä jotain hyviä ratkaisuehdotuksia siitä, että mitä tehdään, niin lisätään vielä tänne listaan puheenvuoroja. Mä en tykkää yhtään julkisesti puhua, mutta ei muista. Se, mikä tässä on moneen kertaan tullut siitä niistä yhteisistä tavoitteista, niin se on se, mistä mä oon joukkovoimassa tykännyt, että on ne tietyt yhteiset tavoitteet, mutta sitten meillä saa olla erilaisia porukoita, joilla on erilaisia intressejä, ja sitä niin porukkaa laajennetaan niillä niin myös eri tavoitteilla. Ja se, mitä hallitus on ystävällisesti tehnyt, niin on se, että ne on osunut tosi moneen, ne leikkaukset, että aloitettiin eläkeläisistä ja vammaisista ja opiskelijoista, mutta sitten onneksi kajottiin myös palkansaajiin, jottei vaan vahingossa kävisi niin, että joku voi ajatella silleen, että joita asiaa ei koske mua. Ja siltikin on vielä joitakin jäljellä, joita niin kun nämä leikkaukset ei niin pahasti satuta tai jotka ei välttämättä sitä ymmärrä. Mutta toisaalta sitten ne, jotka on tällä hetkellä heikoimmassa asemassa, niin voi olla myös tosi heikoilla sen toiminnan kanssa, koska tämä on niin törkeä hyökkäys ihmisten perusturvaa kohtaa. Et sitten mä mietiskelin semmoista tästä, mitä on tehtävä kysymyksestä. Että täällä kansanliikkeellä on ollut iso voima siinä, että se on tuonut toivoa ja siis edes jotain mahdollisuuksia niin kuin ihmisille jollakin tavalla osoittaa, että joku, niin kuin, ei ole pakko hyväksyä sitä, mitä nyt on tapahtumassa. Ja sitten nämä meidän isot mielenosoitukset, että kaikki keskittyy tosi paljon vaikkapa Helsingin keskustaan ja tämmöisiin alueisiin. Ja se, mitä mä ajattelin, että on tosi pientä, mutta silti itse sellaista ajattelin puuhailla, niin on järjestää pääkaupunkiseudun joukkovoimaan tapahtumia myös lähiöihin, jotta
jos ei mitään muuta, niin ainakin me näytään siellä, että siellä on joitain ihmisiä, jotka haluaa tehdä jotain. Ja toisaalta sitten tämmöisellä toiminnalla pystytään luomaan niin uusia yhteyksiä, tulee vähän lähemmäksi vaikka, mä en tiedä, Havukosken eläkeläisiä, minkä jälkeen ne saattaa olla taas askeleen lähempänä tehdä jotain vielä radikaalisaa. Joo. No siis, musta olisi jotenkin tärkeää tuoda, lyhyeltä tähtäimellä tuoda sitä esiin tavallisille itselle, että tuntuu, että tosi monet ei niin kuin, että yleislakon niin kuin laajan kannantuen tiellä on se, että monet ei ole ymmärtänyt sitä, että kun sanotaan, että pitää leikata, kun ei ole rahaa, niin itse asiassa paljon olennaisemmat ongelmat tässä on tietysti kaikilla, että niin kuin veropohjan rapauttaminen yrityksiltä. Ja siis tavallaan siellä on tosi paljon sellaisia mekanismeja, jotka ei ole ilmeisiä, niin kuin, että ei alenneta veropohjaa, mutta sen sijaan lisätään sinne ja tänne ja tonne vähennyksiä. Mitä lopulta tehdään niin paljon, että vähän isommat yritykset pystyy välttämään enemmän ja enemmän veroja, että jossain vaiheessa ne voi tehdä yritysjärjestelyä, joka eliminoi ne kokonaan. Eli tuon ymmärtäminen, että joo, että okei, leikataan ihmeessä, mutta leikataan niiltä, joilla on jo toivottomimmin rahaa. Ja okei, pidemmällä tähtäimellä niin kun liittyen lisäarvon tuotannon valtaamiseen, niin tärkeää tuoda sitä, että kun oikeastaan lisäarvo enemmän oikeastaan ei tuoteta työpaikoilla. Tai sitten työpaikka on rakentunut jollain radikaalisella tavalla. Se on jotain niin kuin todella menestyneitä yrityksiä, niin kuin Google, Facebook. Varmaan jossain mielessä myös Uber, Airbnb. Ne toimii sillä tavalla, että ne yhdistää tavallisia ihmisiä jonkun informaatioverkon yli. Ne kukaan ei oikeastaan ole koskaan duunissa, vaan ne myy tai vuokraa olemassa olevaa niin kuin varallisuuttaan toisille sitten verkon avulla. Joten yritys ottaa siitä sillittömät voitot. Tämähän on oikeastaan aika sellainen alue, mitä pitäisi lähteä valtaamaan jollain freesoftalla ja sillä, että jotkut taksiliitot ei yrittäisi niin kuin poistaa Uberia mallina, vaan ottaisi sen itse haltuunsa. Ne tekisi itse sen apin, joka pystyy tekemään nämä samat asiat. Ja joo, että joo, mä haluan sanoa, että mä olin tosi pettynyt omaan liittoon Tehyyn, joka ei osallistunut joukkovoimamielen osoitukseen. Sanoin, että jäsenet voivat yksittäiset jäsenet halutessaan osallistua. Tuntui vähän hormolta siellä lapsipuolissa yksin Tehy-paikat olla täällä. Mutta nyt joukkovoima näytti voimansa ja jäsenistö on pitänyt ääntä. Ja Tehykin on nyt sitten ottanut väkevästi kantaa ja kutsuu jäsenistöä sinne perjantain mielenilmaukseen, ja se on tosi tärkeää, siis ei pelkästään ammattiliittoja, vaan me kaikki jatketaan sitä äänen sytämistä. Se on aivan mielettömän ihana, että jalkauttaa lähiöihin, viedään sinne. Joo. Mutta ehkä sellainen juttu, että kun me jalkaudutaan lähiöihin tai tehdään ihan mitä tahansa tästä eteenpäin, että minkä takia se lakko on olennainen tai minkä takia olennainen, että me vaikka istutaan ja pysäytetään koko kaupunki, että me tehdään jotain, joka tuntuu, joka sattuu, joka niinku tietyllä tavalla hyökkää sitä rakennelmaa kohtaan, joka hyökkää jatkuvasti meitä kohtaan. Koska muuten me saatetaan polttaa se niinku järjestäytyminen, me saatetaan polttaa itsemme siihen, että me jatkuvasti periaatteessa kyllä tullaan yhteen, mietitään jotain, mutta sitten me ei kuitenkaan ehkä uskalleta ottaa sitä viimeistä askelta, joka teki sen, että meistä tulisi se niin kuin massiivinen voima. Mikä on mun mielestä ollut tosi kiinnostavaa, että mä oon kuullut nyt tosi monta pientä tarinaa siitä, että kuinka nimenomaan se kentän porukat, ne pienet porukat, jotka on ollut se, jotka on luonut tämän paineen, jotka on sitten loppupeleissä aina se, joka muuttaa ne asiat, jotka on niin kuin sysää sen puolustuksen päälle, jotka on pitänyt sitä jatkuvaa konfliktia yllä, että kapitalismi ei ole niin kuin tästä pahemmin pystynyt meitä nussiin. Et se on jotain, mihin mä kyllä niin kuin tarttuisin tosi vahvasti. Mä vaan sanoisin, että nyt olisi se aika, että meidän täytyy miettiä, että kun me järjestäydetään ja kun me lähdetään, niin tehdään se siellä, missä tuntuu. Jotenkin.
hallitusta käyttää tilannekuva-sanasta, niin mä olisin SAK:sta halunnut sanoa niin sen verran, että se on hyvä ymmärtää, että SAK taistelee myös omasta vallastaan tässä nyt yhteiskunnassa. Eli tavallaan tämä paine on niin kova niin monen puolelle nimenomaan niin ammattiosasto, että SAK on pakko tehdä jotain. Tavallaan on ehkä hyvä ymmärtää se, että poliittinen mielenilmaisu, mikä nyt toteutuu sitten ensi viikon perjantai, niin se on myös tavallaan lannistava tekijä ammattisesti, koska sehän koko tavallaan niin tämän erinäisten protestien, mitä voisi olla ympäri Suomea monia viikkoja ajan. Eli siis siellä tavallaan niinku, myös niinku laannutetaan se, niinku se terävi-protestin kärki. Koska jos tällä hetkellä, niinku, mitä nyt on käsitelty, niin moni liito ensinnäkin nousee jäsenmäärä. Joo, mutta sitten siellä on jäsenet, joka on osastossa työpaikoilla, ja milloin me laitetaan persettiin. Niin nyt haluaa sen yleislakkoa, niin haluaa lakkoa erilaisia protestia, poliittista lakkoa. Tavallaan on tullut taas nämä oikeasti tämmöinen niin lakkovalmus on nostanut tosi paljon päätään, niin ehkä niin hyvä ymmärtää tässä kohdassa. Haluaa säilyttää status quo niin yhteiskunnassa, se on demarivoittaan, ja haluaa ajatella sitä tietynlaista politiikkaa. Se on oikeasti tosi hyvä ymmärtää, mutta tilanne on tosi hauras, koska me joutuu tavallaan tasapainottelemaan siinä politiikkojen ja jäsenten välillä siinä. Jos nyt ollaan tosi fiksuja, niin voidaan oikeastaan tavallaan pakottaa SAK tekemään tietynlaisia uudistuksia. Mä haluan korostaa, että oikeastaan tässä on iso mahdollisuus, että tämä kansalaisen vastuus ei näkyy paljon porukkaa. Ja siitä oikeastaan tulee sellainen, että tämä on yhä enemmän ymmärtää, että tämä on kaikkea sen koko työväen luokaa. Niin on tietysti semmoista, että realistista olisi mobilisoida vielä poliisia esimerkiksi mukaan näihin lakkoihin. Onks tietoja, miten paljon poliisia on joitakin leikkauksia tai puolustusvoimat tai pelkoskielinen pienen pistolaisessa? Joo, siis mä vaan halusin muistuttaa, että esimerkiksi 56 että poliisit, että vaikka ne oli ikään kuin lakkoilemassa, niin ne myös pankotti oli tosi väkivaltaisia. Että se väkivaltakoneisto tällaisena lakkokumppanina on paskahko, en lähtisi laskea sen varaan. Varautukaa myös siihen, että sit jos yleislakko tulee, niin silloin valtio näyttää todelliset karvansa, että se ei ole kyllä niin kuin duunarin puolella siinä kohtaa. Se on aina väkivaltaisesti puuttunut yleislakon aikaa ja poliisi on ollut pääasiallinen asia. Joo, mulla tuli mieleen semmoinen ajatus vaan, kun puhuttiin tuosta, että liitot vois niinku, tai sen normaaliin niin asiaan niinku, ruveta vaatii just tai nyt ois niinku mahis vaatii jotenkin jotain enemmän, niin se kuulee mun työpäivää sellaisella. Niin sit mä en sitä mitenkään vastusta itään, siis mun se olisi hienoa, että jos tulee tällaista yleispakkoliikettä tällas, niin päästäis kans siitä vaatimisesta niinku jollain tavalla eteenpäin siihen, että me niinku itse tavallaan luodaan jotain tai tavallaan että muistutaan siitä, että tavallaan jos meillä olisi yleislakko, joka vaatii kuljetun työpäivää, niin ihan me vaan voitaisiin toteuttaa se sillä, että me vaan mennään tästä lähtien, että niin kuin ei lähdetään töissä 2 tuntia aikaisemmin. Tai siis sillä, että sitten tässä tulee se kuljetuksessa. Ja muutenkin, että ei tavallaan puhuttaisi vaan sen vaatimisessa, että olisi vaan oikeassa luokki, jotkut päätökset, että ei niin toteuta niitä asioita, vaan me kaikki toteutetaan ne, tai toteutetaan joko yhteiskunta. Että se ei niin kuin, kun se on sellainen tosi vielä aika semmoinen peruspositio, että me vaaditaan ja päättäjät lupaa jotain ja sillä, mutta se on musta niinku kiinnostava taso tavallaan se, että kun se, että oikeasti me toteutetaan ne kaikki asiat, niin voitaisiin tehdä tästä yhteiskunnasta ihan millainen tahansa. Joo, mä oon omalla panoksellaan yrittänyt tätä kansalaisyhteiskuntaa viedä eteenpäin kehittämällä videotuotantoa niin ja viestintää sitä kautta viime vuosien aikana. Ja mä haluaisin tässäkin pitää sellaisen puheenvuoron, että demokratiahan toimii niin, että eduskuntavaalit on 4 vuoden välein ja kansa saa sitä mitä tilaa. Tällä hetkellä perussuomalaiset näissä vaaleissa se on ihan lyömätä se liittyy somekampanja esimerkiksi. Sitten klikkaukset on ihan jotain muuta, mutta ei ole muulla, ja se nähtiin vaalituloksessa. Joukkovoima ja muutenkin tämä kansalaisliike, niin se on ensiarvoisen tärkeää, että kehitetään viestintää. Tällä hetkellä joukkovoima tiedottaa ja jonkun verran viestiä, mutta se painopiste pitää vielä sanoa viestimiseen. Eli kansalaiset pitää saada ymmärtää, mistä tässä on kyse.
ja Lappia myöten. Ja ne sosiaalisen median kuppat eivät antaa elää siellä illuusiossa, että kun minä vaan kavereilleni jaan, niin kyllä se yhteiskunta siitä muuttuu. Tällä hetkellä itse opettelen tekemään infografiikkaa ohjelmistolla, mutta mä kehottaisin kaikkia miettimään, että miten se viesti saadaan semmoiseen tiiviseen pakettiin, jonka vastaanottaja riippumatta sitä tuntee, kun se viesti jää, pystyy omaksumaan ymmärtämään, mistä tässä on kysymys. Että sitten kun lähdetään pihalle työseisaukseen, niin mihin silloin lähdetään. Koska tällä hetkellä suomalainen katsoo sen Hesarista, Ylen uutisista tai sosiaalisesta mediasta, että mistä on kyse, ja se totuus ei tule sieltä. Ei edes Yle, ei tällä hetkellä tuntuu. Meidän pitää luoda sinne riippumaton tiedonvälitysverkko. Viimeinen puheenvuoro. Joo. Vaikka sä ajattelin sitä, että tässä on ehkä ihan oikea mahdollisuus, että kohti päädytään yleislakotilanteeseen, mutta niin kuin oli puhetta, niin lakkoilu on ollut hirveän harvassa viime vuosikymmeninä. Itse entisenä ahtaajana päässyt nauttimaan siitä tunteesta muutaman kerran kyskeen, niin roiskat tiskiin ja kävelee ulos ja sanoo, että pitäkää paskanne. Se on hirveän voimannuttava tilanne niin työntekijälle. Mutta jos me nyt ajaudutaan yleislakotilanteeseen ja niin kuin suurimman osan työntekijöistä, duunareista, työväenluokasta, niin poliittinen kehittymistietoisuus on hirveän matalalla tasolla, niin onko joukkovoima sellainen, mikä olisiko meidän mahdollista tuottaa jonkinnäköistä semmoista just niin kuin materiaalia, mikä niin kuin nostaa sitä tietoisuutta ihmisistä? Onko se niin mahdollista saavuttaa konsensusta semmoista, en tiedä. Se on varmasti jotenkin hirveän hölmö, että voidaan ihan tosi nopeasti, kun löytää itsemme sitten tilanteesta, että ollaan yleislakossa ja sitten niin kuin normaali rivituunarissa siinä vaiheessa arvostaa sitä, että joku kertoo, että mitä nyt. Yes. Kiitoksia. Kootakseni vähän tätä keskustelua, mitä pointteja tässä on noussut esiin. Niin tosiaan käytännön asioita, mitä me voidaan nyt tehdä, on järjestää niitä tai järjestäytyä mukaan niihin sekä pieniin paikallisiin protesteihin, pitää sitä hommaa yllä joka paikassa, on sitten niin kuin työpaikalla, on sitten siinä perjantainhoissa mielenosoituksessa, missä tahansa. Nimenomaan se lähiyhteisöissä ja lähiöissä järjestäytyminen, se on tosi tärkeää, että kerätä niitä omia porukoita toimimaan. Ylipäätään se, että puhutaan ihmisille aina kun joku selittää sulle jotain siitä, että nyt tämä menee näin ja näin ja näin, niin jaksaa selittää sen kertojensa jälkeen. Ja nimenomaan pitää yllä sitä, että ei me voida vaatia, että vaan lopetetaan joltain yhdeltä ihmisryhmältä näin, vaan että se täytyy loppua kaikkialta, koska meillä on siihen varaa. Sitten kun puhutaan isoista hyökkäyksistä, niin tosiaan se, että isketään sinne, missä se tuntuu ja oikeasti vaikuttaa niin, että se ei jää jotenkin puolitiehen se meidän iso hyökkäys, johon meillä tällä hetkellä on varaa ja mahdollisuutta. Luodaan painetta nimenomaan siellä esimerkiksi liitoissa sieltä ruohonjuuritasolta kohti sitä liittojen johtoa. Muistetaan painostaa niitä siihen, että nyt on se hetki, kun meillä on varaa taistella ja lähteä tähän oikeasti mukanaan. Ja sitten toi on hyvä pointti, toi materiaalin tuottaminen, sitä vaaditaan tosiaan niin kuin varmasti, vaikkei se olisi esimerkiksi joukkovoimaverkosto, niin monet eri projektit tällä hetkellä on nimenomaan tuottamassa materiaalia siihen, että miten toimitaan. Esimerkiksi meidän Sytyke, siinä on jutut niin kuin sitä, että minkälaisia oikeuksia ihmisillä on suhteessa lakkoihin. Siellä on myös ohjeita siihen, että miten järjestäytään niissä lähiyhteisöissä, nimenomaan miten sä järjestät semmoisen tilaisuuden, johon sä kasaat samanmielisiä ihmisiä. Sitten meillä on tosiaan ensimmäistä kertaa niin kuin pitkään aikaan oikeasti ehkä käsittää yleislakko, niin tietenkin siihen valmistautuminen, sen miettiminen, että mikä se voi olla se meidän oma rooli ja se meidän oman yhteisön siinä. Mitä tuli yleisfiiliksiä tästä? Oli tosiaan se, että joukkovoima on saanut näitä liittoja aktivoitua ja nimenomaan sieltä niin kuin ruohonjuuritasolta. Meidän täytyy nyt antaa kaikkien tuki sille AY-liikkeelle, joka on tällä hetkellä tässä niin kuin taistelujen kärjessä, riippumatta siitä, että mikä se meidän oma duunari-identiteetti sattuu olemaan tai että mikä se on se meidän näkemys siitä, että mitä sen työn tulisi olla, niin tämä tällä hetkellä on kuitenkin se yhteinen taistelu. Tietenkin se edellyttää myös sitä koko työn kriittistä arviointia ja uudelleenmäärittelyä. Ei sitä, että me otetaan annettuna se, mitä meille on sanottu vuosikymmeniä, vaan se, että me voidaan oikeastaan sanoa, että hei, pitääkö tämän olla näin.
tässä hetkessä tuntuu, että tosiaan sitä toivoa on. Meidän ei ole pakko mennä sen sanelun mukaan, mitä meillä nyt yritetään tuolta iskeä. Vaan että mun mielestä on hirveän innostava tämä keskustelu tänään. On sellaista ihmisiä paljon eri taustoista, joilla on yhteinen näkemys nyt siitä, että tämä meno ei voi jatkua. Meillä voi olla erilaisia näkemyksiä muista asioista, mutta tärkeintä on se, että me ollaan tässä yhtenä rintamana, eikä suosta nimenomaan siihen köyhien vastakkainasetteluun ja käymään toistemme kimppuun. Ja myös nyt on tosi tärkeää se, että nyt ei vaan puhuta, vaan että toteuttaa sitä maailmaa, jota kohti me halutaan mennä. Minä kiitän omalta osaltani, niin voidaan toki jäädä tänne vielä keskustelemaan, hengailemaan. Ottakaa toki materiaalia mukaan, laittakaa nimeä listaan. Ja nähdään viimeistään perjantaina sitten siellä katolla. Kiitos kaikille. Kiitos.